Jos meidän pitäisi tuommoista kohtamispaikkaa pyörittää niin kuin vaan vapaaehtoisvoimilla, ja sitten me samaan aikaan halutaan, että kaikki on töissä, niin tapahtuuko se sitten silleen, että kaikki niinku, ne porrastaa niinku lounastuntinsa ja jokainen käy vuoron perään puoli tuntia pyörittämässä sitä, vai miten se niinku on tarkoitus tapahtua? Niin paljon nähnyt järjestöjä, jossa siis järjestöjen toimijat pistää niinku omistaan, että ne voi hakea ruokaa, ne maksaa ne bensat itse, että ne pystyy hakemaan sitä ruokaa. Sisäministeriön kyselyiden mukaan 26% nuorista miehistä on katkeria yhteiskunnalle, se on ihan tajuton luku. Mietitään sitä maanpuolustusta, niin se ei oikeasti ole kauhean hyvä luku. Että kyllä nämä on maanpuolustusjärjestöjäkin. Tervetuloa ihan ihka ensimmäiseen tulevaan podiin ja kunnia tänään saada asiantuntijavieraaksi ensimmäiseen podcast-nauhoitukseen niin Sininauhaliiton toiminnanjohtaja Pekka Lund. Kiitoksia. Mukava olla. Joo, se on ilo ja kunnia tietysti, että oot täällä ja sanotaan, että olisi henkilökohtaisesti ainakin erittäin omituista, jos et olisi, koska itse asiassa tämä podcast-tuotannon niin kuin idea lähti tietyllä tavalla niin kuin Pekka Lundista ja tästä järjestökentällä tehtävästä työstä. Että se taustastory on siinä, että etsin tässä taannoin niin tietoa, kun itse kuuntelen paljon podcasteja ja katon videoita, niin etin tietoa niin kuin tästä järjestökentän nykytilasta liittyen kaikkiin rahoitusratkaisuihin ja mahdollisiin leikkauksiin, mitä sieltä nyt on tulossa, niin siihen etin tietoa ja en sitten löytänyt mistään, niin ajattelin, että ehkä se pitää sitten tehdä itse. Ei varmaan ainoa asia, jonka sä oot huomannut tässä maailmassa, että jos ei sitä ole hyvin tehty, niin täytyy tehdä itse. Joo, ei, mutta niin tosiaan mielenkiintoista lähteä keskustelemaan tästä ja niin tervetuloa vielä kerran. Kiitoksia. Tulevaan podiin. Pekka Lund, sä oot järjestökentän, et varmaan iän puolesta, mutta tämmöinen grand old man ainakin työkokemuksen osalta. Ehkä silti olisi paikalla, että vähän kerrot, että kuka oot. Mä katsoin, että LinkedInissä sulla on tuhansia postauksia ja seuraajia ja niin oot aktiivinen ja tunnettu henkilö ja tekijä kyllä niin kuin järjestö- ja sosiaalialan kentällä, mutta niin TikTokissa ei ollut niinkään paljon, että kerro vähän, että kuka oot, niin tulee kaikille tutuksi. Kiitoksia. Sä kerroit jo, että mä oon Sininauhaliitossa töissä ja oon siellä ollut aika pitkäänkin ja nimenomaan tämän sote-järjestökentän oma osaaminen ja tuntuma tulee sieltä. Toki sieltä käsin sitten näkee paljon, koska Sininauhaliitto, varmaan siihen voidaan palata tarkemmin, mutta on siis tämmöinen kattojärjestö, jolla on paljon sitten taas niin kuin jäsenjärjestöjä ja sitä kautta näkee valtakunnallisesti ja aika erilaisia järjestöjä. Jos itseeni vielä palaan, niin sen lisäksi, että on ollut järjestökentällä tässä Sininauhaliitolla, niin jotenkin mun oma lapsuushan liittyy ja nuoruus liittyy hyvin selkeästi niin kuin jotenkin järjestöön, jonka nimi on Helsingin NMKU, jossa mä teen oikeastaan kaiken, mitä ihminen oikeastaan niin kuin pystyy tekemään tuollaisessa järjestössä. Ja ajattelin, että sillä lailla hirveän luontevaa, että olen sitten päätynyt töihin myös järjestökentälle. Hauska kuriositeetti tähän väliin, että Helsingin NMKU on niin tuttu ja me ollaan tässä itse asiassa parhaillaan Helsingin NMKUn niin ensimmäisen tämmöisen toimintakeskuksen niin yläkerrassa on tämä meidän podcast-studio. Niin, jos vielä tästä saa jatkaa, niin tuossa talossa, jossa ollaan, tai tässä talossa, jos ollaan tuolla alakerrassa, niin on viettänyt enemmän aikaa kuin juuri kotona tiettyinä elämänvaiheina, ja en ole ihan väärässä, niin mut valittiin Pakila NMK:n vuoden pojaksi 2 kertaa peräkkäin, ehkä vuosina 82 tai 83 ja 83 84 jommatkummat vuodet. Et sillä lailla tämä paikkakin on hyvin tuttu, ja nimenomaan siellä NMK:ssa on ehkä kasvanut sellaiseen, ehkä niin kuin täysin tiedostamatta, niin mutta kasvanut sellaiseen ajatukseen, että järjestö on ihana paikka olla ja toimia ja kehittää asioita. Ja se polku jotenkin ehkä itsellä sieltä NMK:sta tuonne Sininauhaliittoon tuntuu näin jälkikäteen ajateltuna aika luontevalta. Kyllä. Ja ehkä niin kuin tähän Namika-historiaan, niin sportti on ollut kanssa kovasti mukana sitten niin elämässä. Ja joo, onko edelleen? No, mä vastaan mieluummin siihen alkuosaan. Niin kaikki vanhat urheilijat tekee näin. On nimenomaan. Onneksi silloin, kun mä oon harrastanut liikuntaa, niin se ei ollut ehkä ihan niin korkeatasosta tai kilpailullista, että silloin vähän heikkolahjaisemmatkin pärjäs paremmin, mutta Helsingin NMK oli myös niin kuin tietysti se paikka, missä pystyy urheilemaan ja liikkumaan, ja koripallo on ollut se laji, ja tuossa alakerran salissa
on hikoiltu ja juostu kyllä aika paljon. Toki sitten jollain vähän vielä isommilla saleillakin sitten myöhemmin. Koripalloa en ole koskenut kyllä ihan vähän aikaan. Se on ehkä nuorten miesten laji, mutta että jotain liikuntaa yrittää tehdä kyllä. Kyllä tietysti, että ehkä sen oppi siitä koripallovaiheesta. Meillä tulee valomerkki tällainen välillä. Näköjään joo. Katsotaan toivottavasti. Niin toivottavasti homma toimii, mutta... Joo. Ehkä se on sensuuria, kun puhuu höpöjä, niin se pistää valot pois. Et ehkä se, mikä siitä sportista silloin nuorempana harrastetusta jäi, on se ymmärrys siitä, että liikkumalla voi hyvin. Ja että kannattaa liikkua myös silloin, kun se ei tunnu ehkä liikkeelle lähtiessä niin hyvältä idealta. Että se, että jaksaa lähteä ja pitää itsestään huolta, niin se maksaa sen vaivan. Kyllä, kyllä. Joo, sama sporttitausta on kanssa itsellä ja ollaan mekin hiihtämässä ja lenkillä taannoin käyty. Meillähän on työhistoriaa myös, että ne ollaan kollegoja tai olet toiminut mun esihenkilönä Sininauhaliitolla joskus taannoin, mutta ei toki enää. Olen tehnyt hyvän rekrypäätöksen aikana. No joo. Muistan soittaneeni sinulle, että tervetuloa töihin. No, kiitos, joo. No ehkä tähän järjestössä tehtävään työhön ja niin, kaikkea siihen linkittyvään, niin on se tämä päiväaihealue ja mistä halusin keskustella ja mikä on ehkä tämmöinen oma lempilapsi myös tietyllä tavalla. Kuitenkin oma työhistoria on pitkälti sieltä järjestökentältä ja järjestötaustaisesta tehtävästä työstä ja nyt toimin niin kuin yksityisellä puolella itse. Niin on nähnyt monesta eri näkökulmasta tämän ja jotenkin haluan niin kuin omalta osaltani toki niin kuin yrityskenttään tuoda sitä ja toimintaan sitä ehkä niin kuin pientä järjestöajattelua ja tämmöistä niin kuin yhteiskunnallista toimintaa. Että järjestössä tehdään hienoa työtä ja jotenkin tuntuu välillä siltä, että ehkä ihan kaikki ei niin kuin tiedäkään niin kuin sitä työtä ja niin kuin sen arvoa ja niin kuin sitä tavallaan yksilölle menevää arvoa, mitä sillä työllä on, mitä nyt tehdään vaikka jossain pienessä päiväkeskustoiminnassa jossain Juupajoella, missä ikinä näitä nyt onkaan, niin tämä on ehkä se aihealue, mistä tänään halusin keskustella. Kerro vähän vielä jotenkin siitä omasta kerroit nyt tietty se historia ja Sininauhaliitto on tullut ja tehnyt siellä pitkään nyt toiminnanjohtajana hommaa. Mikä sun niinku koulutustausta on, mihin sä oot erikoistunut ja mikä on niinku työtausta silleen lyhykäisyydessä? Joo. No työhistoriasta eikä se, että on siis tietysti ollut myös sitten sekä koulussa että yliopistolla töissä aikaisemmassa vaiheessa ja se yliopistollinen koulutus on se, mitä on joskus harjoitellut ja hankkinut ja opiskellut teologiaa, historiaa ja sosiaalipsykologiaa ja jotain tutkintoja niistä saanut ja ajattelen, että se mitä se taas antaa tähän niin kuin nykyiseen työhön on sellainen halu argumentoida aika hyvin, että kun tehdään jotain, niin ei vaan tohoteta, vaan mietitään ja tehdään ja ollaan sillä lailla kriittisiä omalle tekemiselle ja valmiit jotenkin pureksimaan ne asiat ennen kuin tehdään ja ajattelen, että sillä lailla siitä akateemisesta taustasta on kyllä kovin paljon hyötyä kaikessa työssä. Kyllä. Joo, varmasti ja enemmänhän se tarve tulee kasvamaan. Ehkä tämä on semmoinen tietyllä tavalla, mikä itseä kanssa on aina mietityttänyt jotenkin järjestökentällä, kun tehdään jotenkin se niin kuin työn tehokkuus ja jotenkin se niin kuin arvioiminen, mitä Sininauhaliitossa esimerkiksi on tehty paljon ja panostettu siihen niin kuin työn arvioimiseen ja niin kuin tulosten jotenkin toteen näyttämiseen, niin varmasti jotenkin tämmöinen, jos se nyt ei ole akateeminen tausta, niin ainakin tämmöinen niin kuin faktapohjainen ja niin perusteltu toiminta, niin varmasti on ihan tervetullutta niin yrityskentälle kuin sinne järjestötyöhönkin. Varmasti sille on niin kuin tilausta myös jatkossa. Kerro Sininauhaliitosta pikkasen. No, Sininauhaliitto on perustettu ihan toisenlaiseksi. Se on perustettu tämmöiseksi kristilliseksi raittiusjärjestöksi aikanaan 1930-luvulla, mutta että se millaisena me nyt se tunnetaan, niin se muotoutui sitten vähitellen ja vahvistui sen muotoutuminen siinä 80-luvulta, jolloin sääntöjä muutettiin niin, että Sininauhaliitto on muiden järjestöjen tämmöinen kattojärjestö. Eli Sininauhaliitolla ei ole henkilöjäseniä, vaikka se on järjestö tai tämmöinen yhdistys, vaan sen jäsenet on muita yhdistyksiä. Ja semmoisessa roolissa on nyt ollut sieltä 80-luvun alusta asti ja on edelleen ja näitä järjestöjä todella on reilu 90 ja se tietyllä tavalla muodostaa sitten yhdessä tällaisen, mitä me kutsutaan vähän niin kuin epävirallisesti Sininauhaliikkeeksi.
Eli kun me puhutaan Sininauhaliitosta, me pitää ehkä erottaa se, että mikä me ollaan niin kuin itse Sininauhaliittona, omana toimintana ja meidän työntekijät, meidän toimintamuodot ja sitten se, että mitä me ollaan yhdessä meidän järjestöjen kanssa, jotka on siis meidän jäseniä. Eli sillä lailla ajattelee, että tässä on niin kuin 2 eri tasoa, mikä Sininauhaliitto on. Ja on lähdetty sieltä päihteistä ja ehkä sitten siirrytty myös asunnottomuuteen, koska nämä ainakin historiallisesti liittyy läheisesti toisiinsa, toki edelleenkin, mutta ehkä joskus vielä selkeämmin. Mutta sieltä on laajennettu kyllä sitten hyvin moneen, että ehkä niin kuin meidän Sininauhaliiton puolella ihan suurin merkittävimpiä niin kuin laajentumisia on 90-luvulla jo alkanut, mutta 2000-luvulla niin kuin voimistunut laajentuminen tuonne rahapelaamisen puolelle, siihen liittyviin ongelmien puolelle ja sitten itse asiassa viimeisten vuosien aikana myös muuhun tämmöiseen niin kuin videopelaamiseen. Se on jännä, että edelleen puhutaan videopelaamisesta, vaikka nykylapset häijästi mitä videot on. Mutta videopelaaminen termi tuntuu olevan edelleen käytössä, niin käytetään sitä. Niin sillä lailla on tultu niin Sininauhaliitossa esimerkiksi tällä tavalla aika kauas sieltä perinteisestä päihdemaailmasta. Ja sitten näissä meidän jäsenjärjestöistä, joita todella on niin kuin Hangosta tuonne Sodankylään ja Porista Joensuuhun ja hyvin erilaisilla paikkakunnilla hyvin erikokoisia järjestöjä, niin toki moni tavoittaa edelleen päihdeongelman kanssa kipuilevia tai sitten asunnottomia tai vaikeasti asutettavia ihmisiä, mutta kenttä on myös laajentunut hyvin paljon, että tavoitetaan ihmisiä, joilla on esimerkiksi nälkä tai yksinäistä tai mielenterveyden haasteita, jaetaan ruokaa, tarjotaan tämmöisiä kohtaamispaikkoja, erilaista kuntouttavaa työtä. Et sillä lailla on ehkä muututtu sellaisesta päihdejärjestömaailmasta sellaiseen yleiseen köyhyyden, yksinäisyyden, osattomuuden toimintaympäristöön. Ja sillä lailla ehkä voi ajatella, että Sininauhaliitto jäsenjärjestöinen on kyllä hyvin iso kattaus erilaista tällaista, kun sote-toimiala ei nimenomaan ehkä sen sosiaalisen puolen toimialaa, mutta silti ajattelen, että se ydin on sellaisessa arjessa ja ihmisten jotenkin pitkäkestoisessa tukemisessa, mikä on myös sitä järjestötyön vahvuutta. Kyllä. Onko se nopea kysymys, niin eikö Sininauhaliitto tai ainakin Sininauhaliike, niin eikö se ole ihan kansainvälinen jotenkin? Joo, sitten me ollaan osa tämmöistä kansainvälistä International Blue Cross-liikettä. Ne on oikeastaan kaikki muut paitsi Ruotsissa ja Suomessa on näitä Blue Crosseja, eli sinisiä ristejä, mutta että me ollaan historiallisestikin pikkasen eri perimää. Tämä Blue Ribbon ja tämä sininauha, tämä tulee Yhdysvalloista ja se Blue Cross tulee Sveitsistä, mutta että hyvin samankaltaista nykyään. Meillä on ehkä haluttu säilyttää tämä sininauha ihan sen takia, että tämä on sellaisena tullut, mutta myös Suomen lipun takia siniristin käyttäminen voisi johtaa jonkin verran harhaan. Mutta kyllä, toimintaa on siis pääkonttori on Sveitsissä tällä IBC:llä ja toimintaa lukuisissa Euroopan maissa ja Afrikan maissa ja sitten jonkin verran myös Aasiassa ja Latinalaisessa Amerikassa, mutta ennen kaikkea Euroopassa. Oletko käynyt muiden maiden? No, mä oon käynyt siis vaan Pohjoismaissa ja Sveitsissä. Se aika, jonka mä oon ollut tässä tehtävässä, niin silloin kun olisi pitänyt päästä, niin oli pandemia ja se esimerkiksi se yleiskokous, johon olin kovasti menossa 2 peräkkäisenä vuonna, joka piti olla Etelä-Afrikassa, niin istuin tämmöiset samanlaiset luurit korvilla meidän toimistolla ja osallistuin etänä, mutta että tämän vuoden yleiskokous on Togossa, että se on myös yksi semmoinen maailman maa, johon ei välttämättä tulisi mentyä, jos ei olisi tällaista kansainvälistä liikettä, johon kuulutaan. Mielenkiintoista, joo. Joo, ja ehkä pitää tuntea historiaa ja taustaa, että voi puhua nykytilasta tai tietää tulevan, joku viisas on näin sanonut, että mielenkiintoinenhan toi Sininauhaliikkeen ja liito. Itse henkilökohtaisesti on sitä mieltä, ja niin ehkä nyt kun et ole enää niin työnantaja edustajana, niin voi suoraan se sanoakin, että niin kyllähän se, ja varmaan moni ajattelee samoin, että kyllähän se niin nimi on kyllä ongelmallinen, tai siis harhaanjohtava just tämän niin kuin kattojärjestön ja niin niin kuin teidän alla tai teidän yhteistyössä toimivien jäsenjärjestöjen kanssa. Et en tiedä, kuinka monta 100 kertaa on vastannut puhelimiin ja niin yhteydenottoihin, jotka on niin kuin Sininauha-säätiölle. Ja ilmeisesti Sininauhaliitolla ja säätiöllä nyt onkin niin kuin yhteistä ja ihan operatiivistakin historiaa, mutta onhan siellä sitten kaikki Lahden sininauhaa ja muita sininauhoja, niin ei se mikään ihme, että porukalla menee vähän jauhot sekaisin siinä. Ei ole ihme, ja meillähän on siis jonkin verran sininauhan nimisiä jäsenjärjestöjä ja sitten ihan minkä tahansa nimisiä, kaiken maailman niin kuin muita nimiä, että mitenkään kaikki ei ole saman brändin alla, että jos ajatellaan vaikka jotain punaista ristiä tai muuta, niin kyllähän ne paikallisyhdistykset on punaisia ristiä tai Mannerheimin lastensuojeluliitto, niin ne paikallisyhdistykset on saman nimisiä, mutta me ei olla niin kuin rakennettu tällä lailla, vaan meillä
on hyvin itsenäisiä yhdistyksiä, jotka sitten voi hakea jäseniksi tai tulla sitten tietysti, tai erota tai tulla erotetuiksi teoriassa, mutta että lähinnä meille haetaan tai sitten joskus irtaudutaan myös järjestöjä kuolee. Toiminnat kuihtuu, niin kyllä nämä järjestöt on siis hyvin erilaisia ja hyvin eri nimisiä myös, että sellainen yhteisen brändin rakentaminen ei ole kauhean yksinkertaista. Ja toki toi nimikin voi olla sellainen, että se ei kommunikoi kovin moneen suuntaan. Ehkä me itse ajatellaan, että se ei ole, tämmöinen brändikysymys ei ole ihan niin kauhean fataalia, koska me ei myöskään siis varsin perinteisesti ole myyty kenellekään mitään, eikä kauheasti kerätty keneltäkään rahaakaan, vaan että me on pystytty elämään sellaisilla avustuksilla, joissa sitten riittää, että rahoittaja tietää, kuka me ollaan. Ja paikallisesti sitten taas nämä meidän järjestöt on kyllä varsin tunnettuja, millä nimellä ne nyt sitten toimiikaan. Että toki tästä aina välillä puhutaan, että voisi olla toisenkinlainen brändin rakentaminen koko liikkeelle, mutta että kun on 93 itsenäistä yhdistystä, jotka haluaa pitää kiinni omastansa, niin aika vaikeaa se on. Niin, ja varmasti tämä niinku toiminta, mitä niin teidän jäsenjärjestys tehdään, niin onhan se on kuitenkin niin sinne yksilöön menevää. Ja niin oikeasti, jos puhutaan ruohonjuuritason työstä, niin sehän on nimenomaan sitä. Eikä kauhean kilpailtu markkina, jos voi markkinasta puhua. Että toimitaan semmoisten ihmisten parissa sellaisilla työmenetelmillä, kuten vaikka ruoka-avussa tai tällaisissa kohtaamispaikoissa, että ei sinne niin kuin kilpailua ole, että sillä lailla ei tarvitse myöskään jotenkin brändäytyä ja myydä ja erottautua, vaan että... Niin, ja siis just tämä näkökulma siitä, että niin ehkä tällainen palveluntuottajan ja yksityisen puolen edustajana ja siitä vinkkelistä katsoen, niin kyllä se mitä tunnen niin kuin Sininauhan liiton jäsenyhteisöjen niin asiakaskuntaa, niin kyllähän se ei ole niin kuin markkinallisesti millään tavalla, tietyllä tavalla kiinnostava kohderyhmä, vaikka yhtä lailla tietty ihmiset tarvitsee tukea ja apua ja tärkeää, mutta niin ei varmaan yhteiskuntakaan tietyllä tavalla näe sitä ja varmaan sen takia sitä markkinaa nyt ei ole syntynytkään tietysti. Että. Niin, joihinkin toimintoihin syntyy markkina, kuten asunnottomuustyöhön ja asumiseen, koska siinä liikutellaan tietysti asuntojen kautta ja sen tuen kautta jonkin verran rahaa, mutta eihän sinnekään. Tätä veikkailtiin silloin 10-15 vuotta sitten, että tänne tulee suuret ylikansalliset jätit tähän niin kuin vaikeasti asutettavan kohderyhmän asumiseen, niin kuin on tullut vaikka ikäihmisten asumiseen tai muu. Ei ole näkynyt. Aika monta kilpailutusta tässä on viety valtakunnassa läpi näiden pitkäaikaisasunnottomien asunnottomuuden osalta, ja kyllä ne on niitä tasan samat toimijat, jotka tässä pyörii. Eli hyvä niin kuin tunnistaa, että meillä on siis isoja palvelutuottajajärjestöjä, joilla voi olla siis 800 asuntoa, jossa he asuttaa ihmisiä, ja liikevaihto on näin ollen tietysti aika iso. Sen lisäksi voi olla muuta toimintaa. Ja sitten meillä on hyvin, hyvin pieniä järjestöjä, jotka jakaa jollain paikkakunnalla ruokaa 2 kertaa viikossa vapaaehtoisvoimin. Eli se järjestöjen kirjo on todella iso, sen liikevaihtojen kirjo on todella iso, se ammatillisuuden taso voi olla tosi iso. Ehkä jollain lailla ajattelee, että 2 asiaa yhdistää kuitenkin näitä hyvin, hyvin erilaisia järjestöjä. Ne on se semmoinen eetos, se semmoinen halu auttaa ja tahtoa hyvää toiselle ja semmoinen... Ehkä meidän kentällä on tapana sanoa, että lähimmäisen rakkaudesta kumpuava jotenkin niin kuin auttaminen. Kristillinen taustan toki. Joo, se me ehkä varmaan unohdin mainita, että Sininauhaliitto ja kaikki sen järjestöt on kristillisiä järjestöjä. Se on totta, kiitos kun muistutit. Eli tämä on meillä niin kuin säännöissä ja lukee siis myös, että kaikkien jäsenten pitää olla kristillisiä. Se mitä se tarkoittaa, niin se vaihtelee tietysti valtavasti. Niin, jos kerrot toi itse loppuun, mulla on yksi kysymys siihen liittyen. Just tästä herras Laitetaan siihen kristillisyyden ehkä kohta, mutta mä sanon loppuun sen, että siis se mitkä yhdistää on tämä tämmöinen eetos, auttaminen, ihmisistä välittäminen ja sitten myös ne ihmiset, joita tavoitetaan. Eli ihmiset, jotka tuntuu tipahtelevan niin kuin muiden palveluiden läpi tai ohi, tai joille sellainen, myöskään semmoinen diagnoosiperustainen palvelu, että sulla on nyt tommoinen ongelma, hoidetaan ei ehkä välttämättä toimi, vaan se ongelma on enemmän niin kuin siinä ongelmien kuin kokonaisuudessa, tai sitten siinä, että se arki ei suju, ja sote-palvelut ei ole ehkä varsinaisesti semmoisia arkipalveluita, että jos ihmisen on vaikea saada rytmiä elämäänsä, se tarvitsee niin päivittäistä ja pitkäkestoista tukea, niin sitten se ei ehkä ole sellaisilla täsmäpalveluilla ratkaistavissa. Se ehkä ratkee semmoisella vertaisuudella ja vapaaehtoisuuteen pohjautuvalla pitkä aukioloaikaisella toiminnalla tai sellaisella, jotka on sitten taas järjestöjen niin kuin vahvuuksia. Kyllä. Joo, jotenkin tuo arkikäsitys on kyllä mielenkiintoinen tuossa, että jos sitä brändiä lähti rakentamaan, niin varmaan sen ympärillähän se kannattaisi jotenkin tehdä, mutta kyllähän eihän sitten varmaan tietyllä tavalla pääsee, että jotenkin palaa vielä siihen markkina-asetelmaan ja jotenkin siihen kuitenkin varmaan perimmäinen ajatus itsellä on se, että mikä niin kuin järjestöjen rooli tässä meidän sote-sektorin kentällä on, niin nyt kun varsinkin sote-muutosta on tullut ja niin rahoja allokoidaan eri tavalla ja
Ja niin varmasti niin kuin moni järjestöissä ihan johtavissakin tasoissa niin kuin kysyy itseltään ja miettii sitä, että mikä järjestöjen rooli tässä on, niin ehkä nimenomaan sitä kannattaisi, ja itse olen miettinyt sitä nimenomaan ehkä tämän markkina-asetelman kautta tietyllä tavalla se, että ei sit varmaan mihinkään pääse, että sit jos puhutaan vaikka päihdekuntoutujien asumis- tai tuki- tai päiväkeskuspalveluista, niin ne ei ole kuitenkaan lakiin kirjoitettuja ainakaan samalla tavalla kuin vaikka lastensuojelu tietyllä tavalla tai vanhuspalvelut ja sitten myös tälleen niin kuin ideologisesti ja arvopohjaisesti, niin varmasti meillä on vielä valloillaan kuitenkin semmoinen, vaikka niin tuntuu, että tässä enemmän tämmöiseen konservatiivisiin arvoihin ollaan menossa niin yleisessä keskustelussa jotenkin, niin kuitenkin tuntuu se, että aina on ollut se, että lastensuojelu on tärkeää, lapset on tulevaisuus ja meidän vanhuksista pitää huolta. Mutta sitten kyllä se aikuispalvelut on jotenkin se väliputoaja ja sitten varsinkin, jos on niinku tämmöistä problematiikkaa siellä taustalla, esimerkiksi pelaamiseen tai päihteisiin tai addiktioihin liittyvää, niin ei se varmaan niinku yhteiskunnallisestikaan tavallaan arvopohjaisesti ihmiset ei näe sitä niin tärkeänä. Ja siis tämmöistä retoriikkaa paljon varmaan sullekin tullut vastaan tietyllä tavalla, että oot hommannut ongelmassa, niin hoidan ne itse. Kyllä se on totta. Tietysti on paljon ymmärtämättömyyttä ja vanhakantaista semmoista moralistista ajattelua juuri noin, että hoida itse ongelmasi. Kenenkään ei ole pakko juoda, kenenkään ei ole pakko pelata tyyppistä ajattelua. Kyllähän me on kuultu myös, että kenenkään ei ole pakko tehdä rikoksia, että ei sinne vankilaan tarvitse joutua. Että meillä on aika jänniä ajatuksia tässä yhteiskunnassa nykyään. Se näkyy tällä hetkellä tietysti ehkä valitettavasti siinä, että myös kun joudutaan nyt aika rankasti priorisoimaan hyvinvointialueella, että mihin rahat riittää, niin sitten näiden kohderyhmien palveluista leikataan tietysti ehkä vielä enemmän. Moni voi kokea, että kaikesta leikataan, mutta että ne on ihan katastrofaalisia ne tilanteet päihdehuollon palveluiden leikkaamisessa. Ja vaikka semmoinen kuntouttavan työtoiminnan palvelu, joka on ollut meidän järjestöissä tosi vahvaa, että siellä jonkin verran kuitenkin on tätä palvelutuotantoa muuallakin kuin siellä asumisen puolella. Asuminenhan on kuitenkin toistaiseksi vielä aika hyvin pitänyt, että siitä ei ole lähdetty leikkaamaan, mikä olisikin aika katastrofaalista, koska se on Suomessa saatu niin hyvin hoidettua ja sitten meidän ilmasto-olosuhteet on sellaiset, että toi ulkona asuminen, sä tunnet paljon paremmin aikaisemmasta työhistoriasta, mitä toi kadulla asuminen on ja miten sitä on poistettu, mutta se ei ihan merkittävästi vielä ole leikkauksia kohdistunut. Ongelmahan se, että se lisääntyy se asunnottomuus sitten muista syistä, mutta palvelut on kyllä sillä tasolla kuin ne oli ennenkin. Mutta sitten näistä muista palveluista, vaikka kuntouttavan työtoiminnan palvelu, joka on siis palvelu, jossa ihmistä autetaan kuntoutumaan työtä tekemällä. Eli hän niin kuin osallistuu johonkin työhön, joka on kyllä ehkä usein ihan merkityksellistä työtä, mutta että se ei ole sillä lailla tuottavaa, että jos se ei nyt onnistu ihan täydellisesti, niin siinä ei kukaan romahda. Että siinä on pääpaino sen ihmisen kuntoutumisessa ja työ on niin kuin keino siinä. Ja minkä ajattelin, että on tietysti ihan fiksu ajattelu monen kohdalla, koska se, että istutaan ja puhutaan, niin kaikki ei tule sillä lailla kuntoon, vaan että ihminen saa tehdä asioita ja kokee itsensä tärkeäksi ja merkitykselliseksi osana jotain yhteisöä, niin se voi olla paljon parempi kuntouttava keino kuin sellainen istutaan ja jutellaan tyyppinen tai se, että syödään lääkkeitä tyyppinen, joita myös tietysti tarvitaan, mutta et monille näin. Niin näistä palveluista on leikattu nyt siis ihan viimeisimmän vuoden aikana aivan älyttömästi ja se ollaan silleen huolissamme kohderyhmästämme. Toki myös niistä järjestöistä, jotka näiden palveluiden parissa on operoinut, että heiltä loppuu myös työt ja tulot. Että nehän ei ole mitään bisnestä järjestöjen tehtävää ja tuottaa voittoa, mutta että jos nyt annetaan järjestöjen kuin kuihtua, niin sitten kun joskus toivottavasti on parempia aikoja, niin ei niitä sitten osaajia tai palveluntuottajia tämän tyyppiseen palveluun sitten välttämättä löydy. Koska kyse on aika epäkiitollisesta kohderyhmästä, sellaisesta työstä, jossa ei kannata odottaa mitään niin kuin nopeita tuloksia eikä kauhean tehokkuudella voi pärjätä. Et useinhan nämä tämmöiset kuntouttavan työtoiminnan tyyppiset palvelut, niin ne liittyy siis johonkin muuhun tämmöiseen kansalaistoimintatyyppiseen. Että siellä on se yhteisö ja sitä vertaisuutta, siellä on vapaaehtoisuutta, siellä on sellaista niin kuin ympäröivää tukea, joka tekee sen palvelun onnistumisen mahdolliseksi. Ja jos me poistetaan sieltä se, niin se palvelu itsessään ei ehkä ole niin vaikuttavaa. Ja siksi nämä järjestöt on ollut hirveän luontevia tälle kohderyhmälle tuottamaan tämmöistä palvelua, mutta nyt juuri nämä varmaan näkyy nämä arvostukset, että näistä palveluista on siis todella nopeasti ajettu nyt alas. Että sanotaan, jossain järjestössä saattoi olla 60 viime vuonna, nyt on 3. Että niin, se on niin tämä taso. Joo, ja giljotiini käy kyllä tässä palvelukentässäkin, että ei siitä pääse mihinkään. Kyllä mä jotenkin mietin myös sitä tietyllä tavalla, vaikka nyt niin syyllisiä tarvitse etsiä, mutta kyllä mä sitten jotenkin mietin myös sitä, kun kuntouttava työtoiminta on hyvä esimerkki siitä, niin kuin, ei pelkästään järjestöt, vaan niin kuin siellä sektorilla toimivat, niin kyllä
kyllä siinä tietyllä tavalla ehkä pitää niin kuin jälkiviisaana myös olisi peiliin katsomisen paikka. Että kyllähän se, vaikka sanot, että siinä on monta eri tekijää siinä ympärillä, mutta niin toki, että jos puhutaan niin kuin kuntouttavasta työtoiminnasta nyt esimerkiksi yhtenä palveluna, niin kyllähän se monesti varmasti on ollut sitä, että kyllä sit kuntoutus on aika kaukana. Että se on sitä, niin kuin, että ollaan vuosikaudet jossain tietyllä tavalla, että ehkä se niin kuin terminologiakin on vähän väärä tietyllä tavalla, että on se sitten ylläpitävä tai niin kuin hyvinvointia ylläpitävä niin työtoiminta, niin ehkä se on monen osalla ollut enemmän sitä, eikä kuntouttavaa nimenomaan. No joo, kun tuottaminen voi tarkoittaa montaa ja voi olla hyvin hidasta. Se, jos on ongelmaa kehitetty 30 vuotta, niin se kuntoutuminen voi kestää 10 vuotta. Et sillä lailla kaikessa ei voi olla nopeita eikä tehokkaita. Mutta on totta, että kaikki palvelut ei ole kohdallaan ja että monen järjestö esimerkiksi varmaan oikeasti mieluummin tuottaisi jotain sellaista päihdekuntoutuksellista toimintaa, jossa vielä 80-luvulla oli siis vuosia ihmiset, jolloin oli oikeasti aikaa ja mahdollisuuksia. Näitä on leikattu näitä kaiken näköisiä kuntoutusjaksoja vaan valtavasti, etteihän se, että vaikka meidän järjestöt tuottaa kuntouttavaa työtoimintaa, ei se ole varmaan se, mitä he on halunnut niin kuin pohjimmiltaan tehdä, vaan että tämä järjestelmä on kehittynyt sellaiseksi. 90-luvulla meillä oli yhtäkkiä työttömyysongelma ja kehitettiin tämmöinen palvelu ja sitten sitä ruvettiin tekemään samaan aikaan, kun leikattiin ne päihdepalvelut pois, mitä ne järjestöt ehkä olisi halunnut olla tuottamassa. Et en mitenkään ajattele, että tämä nykyinen järjestelmä, joka meille on kehittynyt, olisi jotenkin kauhean hyvän tai onnistuneen suunnittelun tulos, vaan se on vähitellen kokoontunut erilaisista palasista ja jos järjestöjä nyt sanotaan, että ne on ketteriä ja joustavia, niin varmaan ne sellaisissa asioissa myös todella on. Että sitten kun joku asia on ollut mahdotonta, niin ne on siirtynyt johonkin toiseen. Että jos päihdekuntoutusta ei voinut järjestää, niin sitten siirryttiin kuntouttavaan työtoimintaan. Samat tyypit, vähän samantyyppinen toiminta, eri rahoitus ja ruoka-apu esimerkiksi on semmoinen, mikä tuli 90-luvulla. Monet näistä, mitä kutsuttiin tässä päiväkeskuksissa, mä kohta korjaan sitä terminologiaa pikkasen, mutta että ne syntyi silloin, että oli ehkä ollut sellaisia pitkäkestoisia tämmöisiä, mitä kutsuttiin hoitokodeiksi. Ja sitten kun semmoisia ei enää ollut rahaa, missä pystyttiin siis elämään pitkään, tekemään työtä, opettelemaan yhdessä olemista, saatiin ruokaa, ravintoa ja keskusteltiin tärkeistä asioista, jotka auttoi kuntoutumaan. Sitten kun semmoiset lanattiin pois 90-luvun lamassa, niin sitten sen tilalle tuli tämmöinen yhdistelmä niin kuin asumista ja päiväkeskusta ja kuntouttavaa työtoimintaa ja ruoka-apua, jolloin itse asiassa se ihminen saattoi saada ne ihan samat asiat. Se vaan muodostui niin kuin useammasta palasesta. Mutta ei se mikään niin kuin ehkä kauhean suunniteltu ollut. Ja mä puhun tuosta 90-luvusta mielelläni siksi, että silloinhan me niin kuin edellisen kerran oltu siinä tilanteessa, että julkisen sektorin rahoituspohja romahti niin kuin aika nopeasti. Ja jouduttiin uudelleen miettimään se, että mikä on niin kuin julkisen ja järjestöjen esimerkiksi rooli. Koko kolmannen sektorin käsite syntyy Suomessa 90-luvulla tai tulee Suomessa 90-luvulla käyttöön. Kun joudutaan miettimään, että miten me selvitään näiden ihmisten haasteesta tästä koko yhteen hyvinvoinnin turvaamisesta tilanteessa, jossa julkisen rahoituspohja yhtäkkiä vedetään niin kuin ihan todella radikaalisti alas. Ja nythän me eletään pikkasen samanlaista tilannetta. En tarkoita, että liikaa saa vetää analogioita 90-lukuun, mutta ajattelen, että me eletään semmoista aikaa, jolle myös olisi perusteltua, että löytyisi sen verran niin kuin happea, ettei koko aika vaan niin kuin säästetä ja juosta kiinni. Että ehittäisi miettiä, että miten tämä kannattaa rakentaa, mitä julkisen kannattaa tehdä, mitä yritysten kannattaa tehdä, mitä järjestöjen kannattaa tehdä ja miten nämä toimii niin kuin fiksuiten yhdessä. Meidän resurssit ei tule lisääntymään, meidän haasteetkaan ei näyttäisi vähenevän. Meidän pitää olla niin kuin fiksumpia. Meidän pitää opetella tekemään parempaa yhteistyötä aidosti niin kuin semmoisessa kumppanuudessa. Ja silleen, että 90-luvulla edellisen kerran on tämmöinen iso ja nopea neuvottelu jouduttu käymään. Paljon järjestöjä syntyi. Meillä on jatkuvasti järjestöjä, jotka täyttää 30 vuotta nyt ollut tässä viime vuosina. Tuleeko uusia järjestöjä? Tulee uusia järjestöjä ja sitten... no tulee, joo, mutta ehkä ei mitenkään niin kuin sienisateella ole tullut. Nyt... että myös on niin, että semmoinen niin kuin järjestön niin kuin ajatushan ehkä jostain nuoremmista ihmisistä kuulostaa nykyään vähän hassulta. Että sehän on myös yksi niin kuin järjestötyön kysymys, että onko nämä niin kuin nykynuoret jotenkin kiinnostuneita sitoutumaan sellaiseen järjestötoimintaan. Että meidän järjestöissä voi olla töissä tai vapaaehtoisena nuoria ihmisiä, mutta kyllähän se hallintossa ja niin kuin järjestöjen hallituksessa olevat usein kuitenkin vanhenee tai on vanhea. Heillä on semmoinen ajatus, että järjestö on niin kuin tämä asia, mitä me halutaan olla tukemassa ja edistämässä ja käyttämässä tähän omaa aikaa. Ei ehkä noi nykynuoret, mä en tiedä missä menee nykynuoren raja, niin ehkä ajattelisi samalla lailla. He haluaa ehkä osallistua, he haluaa olla auttamassa, tekemässä hyvää. Semmoinenhan on säilynyt. Ihmistä edelleen, koska jossain tuossa aikaisemmin puhuit siitä
niin kuin kovista arvoista ja kilpailusta ja kaikista muusta, niin kyllähän ihmiset edelleen tahtoo hyvää ja tekee hyvää ja auttamisen halu on aivan valtavasti, että sitähän pitää vaan osata kanavoida. Mutta semmoinen, että sitouduttaisiin siihen, että perustetaanpas nyt järjestö ja lähdetään sen järjestön kautta tekemään tätä, niin se on ehkä vähentynyt siitä, mitä se oli muutama vuosikymmen sitten. Että se on helpompaa perustaa Facebook-ryhmä tai, no en tietenkään nykynuorisomme Facebookiin, mutta ne perustaa jonkun. Mikä? Niin, nimenomaan, anteeksi. Sori tämä boomerius, mutta on helpompi perustaa joku sosiaalisen median ryhmä, onko Jodel oikea sana, ja jossain siellä, ja miettiä, että miten me voidaan kehittää jotain tai apua, tai osallistua, siis mennä, etsiä, kai ne nettiin kuitenkin menee edelleenkin, niin että se ei ole vielä lakannut olemasta, niin mennä sinne jonnekin vapaaehtois.fi-sivulle ja etsiä, missä mä voin toimia vapaaehtoisen. Että sillä lailla ihmiset kyllä haluaa edelleen osallistua ja auttaa, mutta semmoinen sitoutuminen tämmöisen järjestön perustamiseen ei ehkä ole samanlaista kuin joskus. Että siinä mielessä sellaisia, että meille tulisi niin järjestöjä, jossa on tämmöisiä 25-vuotiaita innokkaita nuoria, niin semmoista mä en ole kyllä nähnyt. Että kyllä ne on vanhempia kansalaisia, ei vanhoja, mutta vanhempia kansalaisia, joiden perustamat järjestöt meille niin kuin hakee sitten jäsenyyttä. No maailma muuttuu ja ne varmaan pakko muuttua siinä mukana ja myös järjestö ja kaiken toiminnan. Tuo on ehkä vähän palaa tuohon aikaisempaan keskusteluun. Mä jotenkin mietin kaksikin ajatusta mennään toisinpäin, niin mä jotenkin ajattelin just sitä brändäystä, kun puhuttiin siitä brändäyksestä, sä toit se asunnottomuuskuvion tietyllä tavalla, vaikka puhuttiin kovista arvoista ja näistä, niin Suomihan on onnistunut ainakin viestinnällisesti siinä, että täällä hirveästi asunnottomuutta on, ja asunnottomuus on niin kuin saatu leikattua siitä, mitä se on joskus ollut, kun oli vielä niin kuin sillan alla asuvia. Paljon varmaan niitäkin osittain vielä on, ja toki tämä talvi tekee myös täällä sen, että ihmiset pitää sieltä saada pois, mutta olihan niitä 80-90-luvulla niin merkittävästi enemmän, mutta niitä brändäyksestähän sehän on brändäyksen ansiota tietyllä tavalla tämä niin kuin asunto ensin ja jotenkin se, että niin Suomihan on siinä ollut niin kuin tosi kova tekijä niin ihan maailman myöden, niin sitten mä jotenkin mietin sen, että sitten kun ei ole lakiin runnottua tämmöistä, niin sitten se varmaan kuitenkin se niin kuin asuminen ja asunnottomuuden hoitaminen, niin ehkä se on osittain myös sen tulosta, että me ollaan niin kuin tehty itsestämme näkyviä sille, että täällä hoidetaan tämä homma. Ne ei sitä nyt kukaan kehtaa leikata hirveästi. Voi olla. Sehän on totta. No, niin kuin sanot ja tunnet sen paremmin kuin minä monilta osin. Se on ollut niin kuin hieno tarina siinä, että siihen on sitoutunut siis valtio ja kunnat ja järjestöt ja sitten silloin tietysti vielä RAY rahoittajana, että se saatiin onnistumaan. Siihen oikeasti monet sitoutu yhtä aikaa eri tasoilla ja sekä julkisella niin kuin sekä valtion että kunnan puolella, että sitten järjestöissä ja järjestöjen rahoittaja. Voi olla, että jonkun kannattaisi vielä kerran kirjoittaa se historia, että mitä siinä oikeastaan tapahtui, että se saatiin tehtyä, että saatiin luotua sellainen niin kuin henki, että tämä tehdään. Ja tämä viedään läpi vastustuksesta huolimatta. Ja sitten kun se on saatu, niin sitten moni asiahan on helppoa, kun ne on saatu tehtyä. Tietysti me just tällä hetkellä tietysti ollaan huolissaan, että asunnottomuusmäärät on kääntynyt kasvuun ja ehkä johtuu siitä, että nyt erilaisia tukia on leikattu ja ihmisiä, ihan uuden tyyppisiä ihmisiä ajautuu asunnottomuuteen. Se on ehkä pikkasen eri kysymys kuin se vanha kysymys, miten poistettiin semmoinen pitkäaikaisasunnottomuus. Nythän kyse on niin kuin muusta, tämä on vakava asia tämäkin, mutta se ei ole sellainen, että miten ihmiset, jotka on asunut siis kadulla tai metsässä tai jossain pitkään, niin miten heidät ylipäätään saadaan niin kuin asumaan ja miten se turvataan, että se asuminen onnistuu. Ja sehän meillä on pitkälti hoidettu. Kyllä nyt on varmaan eri tekijät just, että nyt puhutaan asuntomarkkinoiden kuplasta, että jos niinku keskiluokkaisellakaan ihmisellä ei ole varaa asua stadissa tai Helsingissä tai niinku edes pääkaupunkiseudulla, niin varmaan ruvetaan olla siinä tilanteessa. Joo, ilmiö on varmasti eri. Kyllä, mutta että asunnottomuus, mitä on itse seurannut tätä, niin meidän toimialan kysymyksistä, siis tämä asunnottomuus ja ruoka-apu on sellaiset, jotka on helppo saada jotenkin myytyä. Ja mä ajattelen, että se johtuu siitä, että kaikki ymmärtää, että ihmisen pitää asua. Et kukaan, joka on kävellyt Suomessa niin tammikuussa 27 astetta pakkasta ja itätuuli, kukaan ei niin kyseenalaista sitä, että miksi tämä asunnottomuustyö on tärkeää. Ja ihmisen pitää syödä. Ja ihmisen pitää syödä. Jokainen, joka on ollut hetkenkään, siis juuri kukaan suomalainen ei ole nähnyt nälkää niin pitkään aikaan, mutta monella on kuitenkin se kokemus, voi olla siis jo lapsena saatu kokemus lapsuuden perheestä tai jostain, mutta sellaista, että on niukkuutta ja kyllä me ymmärretään, että syöminen on tärkeää. Näitä ei yleensä tarvitse perustella. Näissä on pikkasen erilaiset brändit ja näitä käsitellään ehkä medioissakin vähän erilainen, mutta kuitenkin
nämä on niin semmoista asiat, jotka ihmiset on hirveän helppo ymmärtää, ja näistä säännöllisesti puhutaan. Joku tekee aina jutun asunnottomuudesta, joku tekee aina jutun niin kuin ruoka-avusta. Mutta sitten kun me mennään tuonne vaikka nyt huumeiden käyttämiseen tai päihteiden käyttämiseen tai rahapelaamiseen, niin sieltä katoaa sitten se yhtäkkiä, että se on jotain toista, ne on jotain muita, ne on itse aiheuttaneet tämän. Ei ihmiset ehkä ajattele sen asunnottoman kohdalla, että no toi on itse aiheuttanut tuonne, oli itse aiheuttanut tai ei, niin pakkohan se on saada niin kuin lämpimään. Että ei me voida jättää sitä tuonne pakkaseen. Mutta sitten jos se on käyttänyt päihteitä tavalla, joka niin kuin rapauttaa elämää, niin sitten jotenkin se empatia ehkä katoaa. Noi fiksut on puhunut empatiakuilusta, joka on niin kuin meidän ja noiden välillä. Ja siihen empatiakuiluun liittyy nimenomaan se, että me ajatellaan, että ne on itse aiheuttaneet sen. Me ei niin kuin pystytä ymmärtämään, me ei pystytä samaistumaan siihen, että mikä siellä on taustalla, millainen se lapsuus on ollut tai millaisia vaikka kaltoinkohtelun kokemuksia tai hyväksikäyttöä tai mitä tahansa siellä on ollut. Mikä on johtanut siihen, että se ihminen on sitten ehkä turvautunut niihin päihteisiin, tai onko se aloittanut sen 8-vuotiaana, kun se on ainoa malli, mitä se on himassa. Meiltä niin kuin katoaa se kyky siihen empatiaan. Se empatiakuilu on niin kuin keskeinen yhteiskunnallinen kysymys kyllä, ja se on niin kuin näitä meidän toimialoja kohtaan aika niin kuin jyrkkä ollut aina. Siis ei tämä mitenkään uusi ilmiö ole, mutta ehkä sitten se, että ketkä päättää ja minkälaisia näkemyksiä heillä on, niin se voi tietysti vaihdella. Ja sitten seuraa se, että miten esimerkiksi toimintoja rahoitetaan tai miten. Siihen varmaan ainakin jotenkin semmoinen fiilis on, että siihen on tullut jotenkin lisää ymmärrystä ihan niin, ihmisillä jotenkin ehkä tutkimuksen kautta. Jos puhutaan addiktioista ja tämmöisistä, niin varmaan niin ymmärrys on lisääntynyt ja ehkä empatiakuilu siltä osin on kaventunut. Mä jotenkin aina mietin sen, kun järjestökentällä ja niin yksityisellä puolella on operoinut tässä ja niin, jos poistetaan kokonaan se empatia-ajattelu sieltä. Että ajatellaan, että nyt niin kuin kylminkin bisnesmies ymmärtää sen niin kuin työn tärkeyden, niin totta kai se inhimillinen näkökulma ja empatia on yksi tekijä siinä, mutta sitten kyllä tämmöiset niin kuin ihan välilliset kustannuksetkin niin kuin ihmisten hoitamisessa, että mä niin kuin olen paljon puhunut sit lastensuojelun näkökulmasta ja asunnottomuuden näkökulmasta ja niin kuin rikosseuraamustyön näkökulmasta, niin jos ne laitetaan ihan euroiksi ja luvuiksi vaikka niin kuin yhteiskunnallisina kustannuksina, niin paljon vankilavuorokausi maksaa, mä oon unohtanut jo, mutta siis niin kuin, mitä se on 350 euroa käytännössä se niin kuin kaikki kulut mukaan lukien. Ja sitten ajatellaan, että ihminen, vaikka perhe ei saa vankilassa, niin mitkä ne vaikutukset siitä on perheelle. Ja niin kuin se on helposti laskettavissa niin kuin se välillinen kustannus, mitä se maksaa, mutta sitten siihen pitää lisätä vielä nämä niin kuin aiheutuneet kustannukset, mitä siinä on, niin ei sitten vaan pääse mihinkään, miten vaan sitä tarkastelee, niin se on myös yhteiskunnallisesti niin kannattavaa, taloudellisesti fiksua hoitaa ihmisiä. Jos poistetaan se empatia sieltä ja ajatellaan vaan näin puhtaasti talous edellä. Ja mitä varhaisemmin ja kevyemmin pystytään asioihin puuttumaan, sen kustannustehokkaampaa se on. Nythän meillä on valitettavasti vähän semmoinen tendenssi ollut pari vuotta, että kun joudutaan leikkaamaan ja priorisoimaan, niin sieltä erikoissairaanhoidosta ja kalliista palveluista on vaikeampi ottaa. Ja tämmöinen ehkäisevä tai nimenomaan ehkä riskiryhmiin kohdistuva ehkäisevä työ. Että kun me tunnistetaan, että joillain ihmisillä ne on niin kuin riskissä päätyä vaikeisiin ongelmiin. On ne sitten päätymässä siihen, että ne viedään niin kuin poliisiautolla kohti vankilaa, joka on niin hälyttömän kallista, tai ambulanssilla kohti erikoissairaanhoitoa, joka on tosi kallista. Niin näihin ryhmiinhän meidän kannattaisi kaikin keinoin puuttua, koska mikä tahansa on halvempaa kuin nämä vaihtoehdot. Ja siihen ehkä puuttuu tällä hetkellä nyt niin kuin jotenkin ymmärrys tai kyky resurssoida. Ja me toivotaan, että nyt kohtahan meillä alkaa uudet valtuutetut ja sitten jossain vaiheessa tämä leikkaaminen loppuu, että me päästään jotenkin rakentamaan sellaista palvelujärjestelmää, jossa ihmisiin ihan oikeasti heidän kysymyksiinsä puututaan varhain ja kevyesti. Ja puhuit aikaisemmin päiväkeskuksista, niin mä korjaan sen verran, että päiväkeskus tuli lakiin 2 vuotta sitten. Se on nykyään lakisääteistä palvelua ja kahta hyvinvointialuetta lukuun ottamatta se on niin kuin kadonnut meidän järjestöjen toiminnasta. Meillä on 2 järjestöä, jotka tuottaa päiväkeskusta ostopalveluna, kaikki muut on käytännössä ne on siis niin kuin hyvinvointialueiden itse hoitamia. Ja on kiva, että se tuli lakiin, mutta että sellaisena kun se toteutuu, niin eihän se riitä kattamaan sitä tarvetta. Eli edelleen meillä on sitten näitä, me kutsutaan vaan niitä nykyään kohtaamispaikoiksi, koska me ei voida käyttää sitä samaa termiä. Näitä kohtaamispaikkoja, joita paljon on rahoitettu ja rahoitetaan edelleenkin niin kuin valtionavustuksilla ja sitten jonkin verran kuntien tai hyvinvointialueiden avustuksen turvin, niin nämähän on just sellaista toimintaa, jossa siis
ehkä yksi palkattu työntekijä. Sitten on vapaaehtoisia vertaisia jotain sitten muita tämmöisiä kuntouttavan työntekijöitä tai palkkatyöntekijöitä, jotka valitettavasti nyt tällä hetkellä kyllä on aika lailla leikattu pois. Niin näiden kustannusvaikutuksiahan meillä on nyt yhdessä hankkeessa laskettu, siis ihan todella perusteellisella laskentakaavalla, että on käyty läpi, ketä siellä käy ja mitä ne on ne potentiaaliset kustannukset, mitä sieltä voisi tulla. Ja siellä siis suurimmillaan puhutaan siis siitä, että se yksi 60 tonnin työntekijä plus ne tilat, niin se saatetaan säästää siis 1 000 000 vuodessa. Ja tätä on laskettu semmoisia solamallilla ihan tosissaan ja tarkkaan, ja ne on raportoitu tuolla meidän nettisivuilla. Että tätä laskentaahan me niin tarvitaan, ja meidän täytyy näyttää, että on ihan sulaa hulluutta tämmöisestä vähentää. Että siellä on ihmisiä, jotka saattaa tappaa itseensä, siellä on ihmisiä, jotka saattaa joutua vankilaan, ihmisiä, jotka saattaa siis päätyä tekemään niin kuin, siis joillekin toisille jotain pahaa. Siellä on ihmisiä, jotka saattaa siis vahingoittaa itseänsä tavalla, että ne joutuu sitten kalliisiin sairaanhoidon palveluihin. Ja kaikki ne, jos me pystytään pitämään semmoisessa kohtaamispaikassa, tarjoamaan heille niin kuin arjen tila, se ei maksa juuri mitään, mutta että se pystyy ehkäisemään näitä ongelmia. Ja tätä me niin kuin toivotaan, että yhteiskunta ymmärtäisi. Toki niin kuin oli puhe, niin kyllä me oikeastihan sitä tehdään sen takia, että välitetään niistä ihmisistä ja halutaan heidän hyvää, mutta että asiat pitää euroistaa ja niitä on nyt tehty ja toivotaan, että niitä joku sitten lukee ja katsoo ja uskoo ja ymmärtää, että tämän tyyppinen toiminta saa jatkuu. Joo, ehdottomasti ja on tärkeää ja varmasti liian vähän sitä on niin kuin aikaisemmin tehtykin tietyllä tavalla sitä euroistamista ja niin, ihan ymmärrettävästikin, että jos se on ollut ideologista ja tavallaan tämmöistä arvopohjaista toimintaa, niin mutta näinhän se maailma makaa ehkä tällä hetkellä ja niin, kaikkialla on leikkurit käynnissä, niin se on varmasti tärkeää saada se myös. Välihuomiona ehkä tähän pitää sanoa, että niin, kun me tätä podcastia äänitetään ja käydään tätä keskustelua, niin ajankohta on siis 2025 ja maaliskuun loppua eletään, että meillä ei vaihtaa kohta ajatuksia vähän järjestökentän rahoituksesta, mutta meillä ei ole siis vielä tarkkaa tietoa näistä niin, valtion leikkauksista tai kohdennuksista, että miten ne vaikuttaa oikeasti järjestöihin. Varmaan tieto tulee tässä piakkoin, mutta tämmöinen välihuomio ehkä sitten. Jos tätä voi tässä samassa välihuomio-yhteydessä kommentoida, niin mehän tiedetään se, mitä hallitusohjelmassa lukee, että kuinka paljon leikataan kolmannesjärjestöjen valtionavustuksista leikataan. Nyt on hyvä muistaa, että järjestöt saa toki varoja muullakin tavalla, että valtionavustukset ei ole sama kuin järjestöjen koko toiminta. Että siellä on paljon järjestöjä, jotka ei saa valtionavustusta ollenkaan. Meidänkin 93 jäsenestä, niin 35 ehkä saa suoraan niin kuin näitä avustuksia, joiden leikkauksesta nyt puhutaan. Mutta kyse on kuitenkin merkittävistä rahoista ja järjestöjen kannalta isosta kysymyksestä. Me tiedetään siis ne volyymit, mutta me ei tiedetä vielä tässä, kun me tätä puhutaan, että miten ne kohdistuu ja millaisella prosessilla. Tiedetäänkö se aikajänne? Onko se niin kuin tämän hallituskauden aikana? Joo, siis tiedetään, että ensi vuodelle X määrä ja sitten 27 loput. Ja sitähän aikaistettiin. Se hallitusohjelmassa ne luki näin, mutta että sitten viime vuonna ne päätyi aikaistamaan. Eli jo tälle vuodelle säästettiin sitten sellaisia, jotka piti säästää vasta ensi tai seuraavalle vuodelle. Että esimerkiksi omalta järjestöltä ne lähti 200 tonnia niin kuin tälle vuodelle jo. Onko teillä muutosneuvottelu? No ei, meillä oli eläköityminen ja sitten meillä oli mahdollisuus säästää joistain asioista ja sitten tietystä syystä meillä oli sitten myös aikaisemmalta vuodelta siirtyvää rahaa. Me pystytään tämä vuosi, kun ollaan nuukia, niin pystytään tämä vuosi elämään. Mutta kyllä tietysti se eläköityminen oli ihan ratkaisevaa, että se sattui niin kuin siinä mielessä meidän kannalta hyvään saumaan. Mutta on järjestöjä tietysti, jotka on joutunut käynnistämään muutosneuvotteluita jo niin kuin tälle vuodelle kohdistuneiden leikkausten takia, tai useitakin tietysti. Joo. Mutta siis se, että me tiedetään siis ne summat, mutta me ei tiedetä, miten ne kohdistuu, ja me odotetaan sitä päätöstä tässä ihan ehkä niin kuin koska tahansa. Ja sitten on monia vaihtoehtoja, miten se voi lähteä menemään. Ehkä itse jotenkin toivon, että sellainen pieni paikallinen kohtaava työ, jolla on omalla paikkakunnalla ihan niin kuin valtava merkitys, josta ei oikeasti voi leikata mitään. Siellä on yhden työntekijän palkka ja se tilavuokra. Siellä tavoitetaan 30 ihmistä sillä pienehköllä paikkakunnalla päivässä, jotka on kaikki niin kuin potentiaalisesti siis päihdeongelmaisia, jotka on kaikki niin kuin yksinäisiä, jolla on tosi ohuet muut turvaverkot, joiden palvelut on karannut sinne keskustaan. Että tällaisesta ei lähdettäisi leikkaan, koska nämä on niin kuin, näitä on tosi vaikea korvata millään. Onko se ollut, niin kuin, jos miettii niin sun työnkuvaa, varmaan voidaan puhua sille, että sä oot niin kuin Suomen järjestökentän edustaja tietyllä tavalla näissä sote-sektoreilla, niin onko se niin kuin ollut, jos ne leikkaukset tulee kuitenkin valtiolliselta tasolta
ja niin kuin hallituksen esityksenä, niin mitä se systeemi siis menee? Onko ne kutsuttu, onko se ollut puhumassa missä työryhmissä tai mitä se... No, niin kuin... prosessihan on mennyt niin, että oli siis viime kesänä nimetty selvityshenkilö, joka teki selvitystä ja silloin hän kuuli laajasti, hän teki kyselyä ja hän tapasi huomattavan määrän ihmisiä ja sitten hän kirjoitti selvityksen, jonka hän sitten luovutti ministerille tuossa tammikuun alussa ja sitä on tietysti saatu sitten kommentoida ja lausua siitä. Sitten meillä on ihan virallinen elin, on tämmöinen avustusasian neuvottelukunta, joka on ihan kyllä siis kun laki- tai säädöspohjainen ja toki sillä on niin kuin rooli kommentoida näitä asioita ja siellä on edustettuna niin kuin järjestöjä, itse en ole siellä, mutta siellä on fiksuja ja osaavia järjestöihmisiä, jotka nimenomaan ehkä sitten on niitä, jotka edustaa tässä järjestöjä. Ketä siellä on? Sari Aalto-Matturimieli ja Ryysti Juha Mikkonen ja Hytistä on niitä, joiden kanssa me tehdään niitä, mutta hyvin erilaisista siis sote-alan järjestöistä, nimenomaan nyt tietysti isoista valtakunnallisista järjestöistä, koska he edustaa sitten niitä kenttiä, joiden kanssa he on tekemisissä ja tuon tyyppiseen työskentelyyn tietysti siihen menee paljon aikaa ja pitää pystyä osallistumaan ja sitoutumaan, että se ei ole niin kuin pienten sorsimista, vaan se on vaan niin kuin mahdotonta pienistä järjestöistä lähteä tuollaiseen. Että sillä lailla on ihan perusteltua, että ne on tämmöisistä valtakunnallisista isoista järjestöistä. Ja he on nyt sitten tietysti lausunut myös ja kommentoinut tätä ja sitä tässä nyt ehkä jännitetään, että mikä sen selvityshenkilön lausunnon merkitys on, koska laajasti järjestökentällä on kuitenkin ollut sitä mieltä, että ei se nyt ehkä ihan mahdollinen tai realistinen ollut se esitys, mutta sitten on tietysti se on poliittinen päätös, että minkä mukaan mennään. Että vaihtoehtoja tässä puhuessamme on vielä kovin monenlaisia ihan lähtien niin kuin juustohöylästä, että kaikesta leikataan tasaisesti siihen, että sitä kohdennetaan niin kuin viime syksynä kohdennettiin tietyllä tavalla se, mikä haluttiin sitten nopeutettuna leikata. Silloin otettiin esimerkiksi tällaisilta meidän kaltaisilta isoilta valtakunnallisilta järjestöiltä, mutta ei niiltä pieniltä. Et pieniin avustuksiin ei koskettu. Ja sitten tietysti tietyistä toiminnoista, jos koetaan ehkä, että on päällekkäisyyttä joko toimintojen kesken tai sitten päällekkäisyyttä niin kuin ihan lakisääteisten palveluiden kanssa, että ne ei kuulu tänne järjestörahoituksen piiriin, niin sitten sieltä tietysti leikattiin. Mutta ne on kohta kyllä käytetty ne keinot, että niitä ei varmaan ihan kauheasti enää ole. Niin sitten siis se, että onko se tämmöinen juustohöylä kaikesta vai onko se sitten jotenkin painotettu koon mukaan tai sen mukaan, että ajateltaisiin, että ehkä niistä pienistä ei oikeasti voi. Että jos siellä on yksi työntekijä, niin että se voisi sitten kauheasti lähteä leikkaamaan, muuten sinne ei jää. Että jos järjestöllä on niin kuin 70% työntekijän palkkaa varaa, niin mistä ne saa sen työntekijän enää? Että ei se vaan niin kuin toimi. Niin vai sitten lähdetäänkö tämmöiseen ihan radikaaliin reformiin, mitä tämä selvityshenkilö esitti, että sitten menee kyllä ihan kaikki uusiksi ja sitten on aika jännä jumppa edessä. Tieto tulee tosiaan tästä pihakkoin ilmeisesti. Mä ehkä mietin, että sitä on kuitenkin niin perustavanlaatuinen kysymys jotakin järjestötoimintaa ja ihan siis niin kuin koko siihen Suomen sote-työn tai ainakin sosiaalityön niin kuin kentän vaikutukseen, että sehän on kyllä järjestöllä todella iso rooli siellä on niin kuin kunnallisen tai hyvinvointialueiden ja yksityisen sektorin ohella, niin itse asiassa mietin, että varmaan olisi kiva niin kuin jossain vaiheessa ehkä käydä pieni tämmöinen recap. Pekka Lund part 2 tietyllä tavalla, että kyllä me tiedetään, että mitä se on oikeasti, niin varmaan sitten ollaan paljon fiksumpia siitä, että mitä tämä homma tulee asemoitumaan. Että ajatuksena mulla oli tänään puhua niin kuin järjestötyön tulevaisuudesta myös. Voidaan vähän ehkä spekuloida sitä ja keskustella ja heittää ajatuksia siihen, mutta niin ehkä se on sinänsä tarpeetonta, koska se on spekulointia. Että no se on tietysti se, miten leikataan, on spekulointia, mutta tietysti se, että joka tapauksessa leikataan, niin se me tiedetään, ja joka tapauksessa järjestökentän täytyy niin kuin reagoida siihen ja uusiutua. Ja joka tapauksessa ajattelen, että nyt tämä vuosi, ehkä seuraava vuosi on vielä ihan siis todella haastavia, ensi vuosi ehkä niin kuin vielä tuolla hyvinvointialueella kaikkein vaikeimpia. Mutta kyllä meidän täytyy niin kun nähdä, kun me puhutaan tulevaisuudesta, niin nähdä pidemmälle kuin nyt tähän näin. Että kyllähän sen jälkeenkin järjestöille jää rahaa. Ja on meillä maita, joissa tämän tyyppistä rahoitusta ei ole olemassakaan. Että ne olisi aivan niin kuin onnesta soikeana, jos ne saisi sen rahan, mikä meille kuitenkin edelleen jää. Että me on vaan totuttu tähän. Ja totta kai jokainen euro siis on kyllä ehdottomasti ollut niin kuin sen arvoinen. Mä ollenkaan sitä tarkoita. Mutta että meidän pitää myös niin kuin hyväksyä sit tosiaan. Että nyt on päätetty leikata. Kaikkialta leikataan, me nähdään, että kulttuurista leikataan ja jos niin kuin hyvinvointialueet leikataan, että tämä vaan niin kuin koskee kaikkea paitsi puolustusteollisuutta ja puolustusvoimia. Ja että tätä nyt ehkä ei voi naamioida kuitenkaan maanpuolustusjärjestötoiminnaksi, että tänne saisi rahaa. Vaikka tietysti siitäkin voitaisiin keskustella, että mistä se maanpuolustushenki syntyy, että jos ihmiset ei luota esimerkiksi yhteiskuntaan, niin minkälainen on
maanpuolustusvalmius, mutta ei ehkä avata tätä keskustelua. Think outside the box. Niin että joka tapauksessa järjestöjä jää, joitain varmaan kuolee, joidenkin toiminta pienenee, mutta että järjestöjä jää ja järjestöjä jää myös valtionavustuksen piiriin. Ja sitten kun tästä myllerryksestä on 1-2 menty läpi ja hyvinvointialueet toivottavasti saa sen niin kuin leikkaamisensa loppumaan, niin sitten on se aika, jolloin meidän pitää lähteä rakentamaan sitä niin kuin uuden tyyppistä ajattelua. Miten se hyvinvointialue ja järjestö löytää toisensa? Miten me autetaan niitä ihmisiä kustannustehokkaimmin ja vaikuttavimmin? Kyllä silleen mä ajattelin, että meidän ei kannata puhua tästä ihan lähitulevaisuudesta ja sitten me ei voida niin kauhean yksityiskohtaisesti miettiä, että keitä ne on tai minkälainen tyyppistä. Että onko meillä esimerkiksi nyt siis Leppävirralla enää toimintaa, mihin mä äsken viittasin, kun mä sanoin, että siellä käy 30 ihmistä ja vähän kuvailin, millaisia on. Se oli leppävirtalainen järjestö, joka mulla oli mielessä. Että jos pienten järjestöjen avustukset leikataan pois, niin ei siellä sitten ole sitä. Mutta jossain sitä on, toivottavasti myös Leppävirralla, ja sitten se toiminta jatkuu. Ja sitten jotenkin meidän pitää ehkä nyt koko aika koittaa katsoa sinne 27, 28, että sitten kun tästä on menty yli tästä niin kuin jatkuvasta leikkaamisesta hyvinvointialueilla ja järjestöissä, niin sitten meidän täytyy löytää niitä tapoja, millä me tehdään vaikuttavaa, kustannustehokkaasta, tuottavaa yhteistyötä, jossa ihmiset tavoitetaan oikeaan aikaan, oikeassa paikassa, ja järjestöillä on siinä oma rooli. Semmoinen, että jos ajatellaan, että niin kuin hyvinvointialueella on omat vahvuutensa, yrityksillä on omat vahvuutensa, niin järjestöillä on omat, jotka monen kertaan liittyy semmoiseen niin kuin vapaaehtoisuuteen, vertaisuuteen, siihen, että siellä pystytään näiden avulla tarjoamaan semmoista pitkäaikaista arjen tukea. Että kyse ei ole semmoisesta niin kuin täsmäpalvelusta, vaan se on sellaista, että sinne voi tulla joka päivä tyyppistä toimintaa tai ainakin se on niin kuin päivittäistä tai jotenkin sellaista, että tukee niin kuin kantaa pidempään. Samoin siitä puuttuu se viranomaisroolin jotenkin niin kuin valvonta, jonka moni kokee kuitenkin, että sinne täytyy aina niin kuin raportoida ja selittää. Aina pitää tulla Kela-kortin kanssa ja antaa hetu, että saa mitään palvelua. Järjestöissä ei kysytä välttämättä nimeä eikä kysytä mitään. Että se on niin kuin erityyppistä. Ja meidän täytyy tunnistaa nämä vahvuudet, koska näillä on kiistattomia vahvuuksia, että tämän tyyppistä tukea pystytään antamaan. Ja aika vaikeille kohderyhmille, sellaisille, joiden niin kuin riski sit luisua sekä itsensä että lähipiirinsä, että sit yhteiskunnan kannalta paljon pahempiin tilanteisiin on ilmeinen. Ja nyt meidän fokus tuntuu menevän vähän tähän kaikkialle ja se on ihan ymmärrettävää, että nyt leikataan ja nyt on hankalaa, mutta kyllä meidän täytyy katsoa eteenpäin. Kyllä tämä maailma jatkuu ja järjestöt jatkuu ja hyvinvointialueetkin jatkuu ja ne ihmiset on siellä edelleen. Ja meidän täytyy jotenkin myös tunnistaa, että ne on yhteisiä ihmisiä. Että hyvinvointialueilla ei ole eri ihmiset ja järjestöillä eri ihmiset, ne on niin kuin samoja. Ja siinä asioissa, missä firmat on tehokkaampia tuottaa niille palveluita, niin niiden pitää tuottaa niitä. Toki järjestötkin tuottaa palveluita ja voi olla tavallaan pieni yritys ja järjestön palvelutuotanto on hyvin samankaltaista. Mutta sitten on asioita, jotka toimii paremmin sellaisena niin järjestölähtöinen auttamistyö on se sana, mitä jotkut viisaat on käyttänyt. Tuossa mä jotenkin mietin sitä niin kuin yritystoiminnan näkökulmasta ja yksityisen sektorin näkökulmasta, niin varmaan se niin kuin tehokkuus ja järjestöt on joustavia ja varmasti monet pienet yrityksetkin on joustavia ja mä jotenkin mietin, että sehän varmaan tulee kuitenkin se niin kuin yrityskentän niin kuin mitattavissa oleva tehokkuuskin tulee kuitenkin siitä markkinataloudesta tietyllä tavalla, että business vaan rullaa silleen, että sitä ostetaan ja se pitää olla vaikuttavaa. Mä jotenkin mietin, että kyllähän tämä, että jos sitä koko palettia lähtee purkamaan ja katsoa niin kuin isossa kuvassa, niin onhan tässä paljon hyviäkin asioita. Että totta kai, niin kuin jos ei puhuta niin kuin yksittäisistä ihmisistä ja järjestöistä, mutta tietyllä tavalla, että jos sitä kokonaispakettia lähdetään mylläämään, niin ehkä tässä on vähän ilmassa semmoista, että ehkä järjestökenttä niin kuin tulee myös siihen niin kuin tasaviivalle tietyllä tavalla sen toiminnan arvioimisessa. Ja kyllähän se on fiksua tavallaan toiminnan vaikuttavuutta arvioida ja niin kuin panostaa siihen oikeasti. Että ehkä sen kautta, että on se niin kuin kiinnostava kohderyhmä taloudellisesti hoitaa tai ei, niin ehkä se sen kautta syntyy tietyllä tavalla, että niin kuin myös järjestöt joutuu tehokkaammin arvioimaan sen oman toiminnan vaikuttavuutta. Kyllä, on sitä tehty ja varmaan sitä tehdään jatkossa enemmän, kunhan muistetaan, että toiminnot on niin kuin erilaisia, ettei käy niin, että jotta saadaan tuloksia, niin otetaan helpommat asiakkaat sisään. Kun tätähän tapahtuu maailmassa, että meidän on helpompi saada tuloksia, jos me otetaan sellaisia ihmisiä, joiden kanssa me sitä saadaan. Ja järjestöille on usein näissä työjaoissa jäänyt ne, joiden kanssa niitä tuloksia on vaikeampi saada. Me nähdään vaikka tuolla työllistämisen palveluiden puolella, että jotkut ottaa sellaisia, jotka on helppo, ne on lähempänä niin kuin avoimia työmarkkinoita ja helpompi ohjata sinne, jolloin saadaan hyviä tuloksia ja voidaan sanoa, että hei, me onnistuttiin. Ja järjestöille jää sitten siinä työjaossa ne, jotka on kauempana ja on vaikeampaa, ja sitten se näyttää siltä, että ei saatu tuloksia, mutta tämä
jollain lailla, ei ehkä kauhean hyvin, mutta jollain lailla analoginen sille, että kumpi niin kuin on parempi lukio. Se, joka tekee 9,5 keskiarvon sisään tulleista oppilaista laudaattori-ylioppilaita, vai se, joka tekee 6,7 keskiarvon oppilaista ylipäätään ylioppilaita. Että miten me niin kuin verrataan sitä sisään tulevaa populaatioa siihen lopputulokseen, vai katsotaanko me vaan, että mitä me saatiin loput aikaiseksi. Ja järjestöt, tarkoitan vaan sanoa sitä, että kun me mietitään, mikä se tulos on tai mitä saatiin aikaiseksi, niin meidän täytyy ymmärtää, että on erilaisia tilanteita, on erilaisia tapoja mitata sitä, ja että se mittaaminen ei saa johtaa siihen kermankuorintaan. Ja se, mistä on ihan pikkasen huolissaan, on se, että nyt kun tätä katsotaan hyvin tarkkaan tässä sote-kehyksessä ja katsotaan, että järjestöt on niin kuin ikään kuin tämän sote-järjestelmän jatke ja täydentää sitä ja lähdetään mittaamaan samalla tavalla, niin me ehkä unohdetaan sellainen aika oleellinen näkökulma. Se on jännä nähdä, miten se nyt näissä uudistuksissa sitten menestyy tai ei menesty, mutta kyllähän sillä, että niin kuin tavoitetaan ihmisiä, jotka on vaikeassa tilanteessa, joiden on tosi vaikea luottaa toiseen ihmiseen, joiden on tosi vaikea luottaa viranomaiseen, tosi vaikea luottaa yhteiskuntaan. Sisäministeriön kyselyiden mukaan 26% nuorista miehistä on katkeria yhteiskunnalle. Se on ihan tajuton luku. Mietitään sitä maanpuolustusta, niin se ei oikeasti ole kauhean hyvä luku. Että kyllä nämä on maanpuolustusjärjestöjäkin. Mehän on puhuttu nyt viime vuodet meidän tällä strategiakaudella, että me ollaan niin kuin luottamustoimialalla. Meidän tehtävä on vahvistaa luottamusta siellä, missä se on tosi ohutta. Ja se ei ole varsinaisesti niin kuin mitattava sote-kysymys. Me voidaan mitata kyllä luottamuksen muutosta, mutta se ei ole niin kuin sote-kysymys. Sotessa mitataan jotain muuta. Ja jos järjestötoiminnasta otetaan tämä ulottuvuus pois, niin siinä hukataan kyllä jotain. Sanotaan, että tämä kuuluu oikeusministeriön hallinnonalaan, tämä demokratia, että tämä ei ole niin kuin, hei, niin please. Että ollaanko me oikeasti noin niin kuin putkiaivoisia ja rajoittuneita, että jos on kehitetty toimintatavat ja pystytty rakentamaan niin kuin semmoinen niin kuin struktuuri, jossa me voidaan tavoittaa ihmisiä, jotka ei halua mennä asioimaan viranomaisten kanssa. Ehkä siksi, että heillä on niin kuin semmoisia tekemisiä siellä, että kun se menee, niin he jää niin kuin kiinni ja he viedään vankilaan. Mutta he uskaltaa tulla sinne järjestöön ja he pystyvät niin kuin toimimaan sen asemesta, että heidän pitää niin kuin pitää yllä sitä rikollista identiteettiä. He voi ehkä toimia siellä järjestössä ja lähteä vahvistamaan sitä niin kuin muuta elämässä. Tai ihmisiä, jotka on täysin kyllästyneet siihen, että joka paikassa pitää aina niin kuin jotenkin perustella sitä avun tarvetta. He on niin kuin jättäytynyt yhteiskunnan ulkopuolelle. Puhutaan tämmöisistä syrjään jättäytyneistä. Niin he tulee sinne järjestöön, koska sieltä saa ruokaa, sieltä saa lämpöä, sieltä saa semmoisia perusjuttuja ilman, että tarvitsee kertoa itsestään mitään. Ja tämä luottamustyö, ja mä ajattelin, että se on demokratiatyötä. Eilen oli semmoinen hanke, jota olen seurannut, joka raportoi eilen, jos puhutaan niin kuin resilienssistä. Että ei meillä sitten, kun meillä on niin kuin hätä, jos ei meillä ole luotu sitä perusresilienssiä, että ihmiset ei niin kuin luota kehenkään, ihan turha niillä on siinä akuutissa tilanteessa kertoa, että noudattakaa ohjeita. Jolloin järjestöt tekee just sitä. Ne tekee luottamustyötä, ne tekee demokratiatyötä, ne tekee resilienssityötä semmoisella perustasolla. Ja näiden mittaaminen on erilaista, tai se on itse asiassa tosi vaikeatakin. Jopa mahdotonta. Ja mä ajattelen, että näitä meidän pitää myös arvottaa siinä järjestötyössä, koska tätä ei niin kuin kaikki tee. Ja jos järjestöjä ruvetaan katsomaan kauhean putkiaivoisesti niin kuin sote-järjestöjä, niin kuin sote-toiminnan jatkeena, niin me hukataan jotain sellaista, mikä on koko yhteiskunnan toiminnalle ihan tosi arvokasta. Ehkä sanoit, että et ole ollut niissä työryhmissä, niin ehkä sun olisi pitänyt olla. Mä jotenkin mietin sen, että niinku, tämähän on erittäin tärkeä pointti. Itse asiassa on sitä pohtinut, mutta mä väitän, että hirveän moni ei välttämättä niinku, näe sitä. Ehkä Suomeen ei voi verrata niin, vaikka Etelä-Amerikan maihin tai Keski-Amerikkaan, mutta nyt vaan niinku karkeana esimerkkinä. Mä jotenkin mietin, itse olen Meksikossa viettänyt paljon aikaa ja asustellutkin jonkun aikaa, niin kyllähän se meininki siellä niinku ihan kaduilla on aika hurjaa. Toki ei voi verrata täysin, mutta mä jotenkin mietin sen, että varmasti täysin mahdoton mitata ja osoittaa, että mikä on järjestöjen tai niinku sosiaalityön tai tämmöisen vaikutus siihen. Mutta mä jotenkin mietin sen ihan saman kansallinen turvallisuus tietyllä tavalla, että ei omaan puolustus tuosta näkökulmasta niin kuin sanoit. Mutta siis ihan turvallisuus ja millaista meillä on niin kuin asuinympäristöissä. Tietyllä tavalla se, että varsinkin kun me puhutaan tämmöisestä kohderyhmästä, jotka vaikka käyttää päihteitä, on mielenterveyskuntoutujia, niin jos sä oot koditon vielä siinä ja sä oot täysin palveluiden ulkopuolella ja sä olet siellä kadulla, niin totta kai se näkyy siinä ympäristössä. Niin tietyllä tavalla tämä, että se on varmasti olisi ehkä hyvä tuoda enemmän esiin ja niin sen takia me ollaan tässä tulevaan podcastissa, että tätä kautta tämä levii koko maailman tietoisuuteen. Mä oon sanonut monta kertaa, että jos joku keksii paremman tavan, että yhteiskunta ostaa luottamusta sinne, missä se on niin kuin rakoillut, niin käyttäkää sitä. Mutta järjestöjen tukeminen on nimenomaan luottamuksen ostamista yhteiskuntaan.
Ja jotenkin sen niin kuin muistaminen, että järjestöjen avustaminen ei itse asiassa ole järjestöjen avustamista, koska ei sinne järjestöön jää euroakaan. Se virtaa läpi kaikki. Se menee suoraan niille ihmisille jonkinnäköisenä apuna. Että se, sillä lailla, niin paljon nähnyt järjestöjä, jossa siis järjestöjen toimijat pistää niin kuin omistaan, että ne voi hakea ruokaa. Ne maksaa ne bensat itse, että ne pystyy hakemaan sitä ruokaa. Järjestö saa jonkun avustuksia ja sitten hyvinvointialue tai joku on niin kuin ylpeä, että me on nyt jaettu niille joku tonni. Oikeasti siis sen tonnin lisäksi ne pistää siihen vaikka kuinka paljon. Ja se kaikki valuu niille ihmisille. Ja sillä ostetaan sitä luottamusta tähän yhteiskuntaan. Tämä luottamuksen ostaminen on vähän niin kuin hassu sana, mutta mä käytän sitä just sen takia, että mä ajattelin, että se on toivottavasti riittävän raflaava muistuttaa, että siitä järjestöjen niin kuin tukemisessa on kyse, että me ostetaan luottamusta yhteiskuntaan. Ja luottamus on aika tärkeä asia kaikille. Tässä on siis monta eri näkökulmaa. Mä jotenkin mietin siis tämä niinku uudistus ja varmaan tietyllä tavalla historiallinen muutos, mitä tässä on tapahtumassa. 1990-luvun sieltä esiin, että varmaan ollaan vähän samassa tilanteessa tietyllä tavalla, mutta ehkä tämä niinku järjestökentän rahoituspohja ja kaiken niinku uudistus ja siis niinku runnominen tietyllä tavalla taloudellisissa mittareissa samaan niinku muottiin niinku kaiken toiminnan. Niin siinä on siis toki tämän inhimillisen näkökulman ja tietyllä tavalla tämän turvallisuusnäkökulman ja sen ehkä näkymättömän työn lisäksi, niin onhan siinä niin kuin markkinallisestikin ongelmia. Tietyllä, mä en tiedä, että onko Suomi, niin kuin, ehkä sä osaat sanoa ihan lonkaltakin ja nopeasti sen, että onko Suomi siis niin kuin ainut maa, missä tällä tavalla on järjestetty tavallaan sosiaalipalveluita ja kolmas sektori ja järjestökenttä on toiminut. Onko niitä muita? No ei, ne on hyvin erilaisia, mutta onhan meillä vaikka siis semmoisia ihan valtava isoja, kuten katolinen Caritas-järjestö, joka hoitaa Saksassa vaikka mitä ja sen evankelinen vastin. Että niillähän on tämmöisiä kristillisiä kirkkoyhteyksissä ja järjestöjen todella pitkät perinteet ja todella isoja. Et ne vaihtelee kyllä maittain ja ehkä ihan tällaista järjestelmää meillä on varmaan aika ainutlaatuinen. Että monet vaikka meidän niin skandinaaviset sisarjärjestöt, niin on kyllä, ne saattaa olla ihan tosi isoja ja vaikuttavia, mutta kyllähän niiden niin rahoitus, ja kyllä ne tuottaa palveluita, niillä voi olla siis Norjan Sininen Risti, niin niillä on muistaakseni 1600 työntekijää ja ne tekee niin päihde- mielenterveyskuntoutuspalvelua, on se aika iso lafka. Ne on varmaan aina tehnyt sitä. On ne tehnyt se näin, ja että kyllä sillä lailla niin mallit on erilaisia. Mutta tämähän on ehkä se rakenteellinen kysymys tietyllä tavalla, mitä olin sanomassa siitä niin kuin ongelmallisuudesta, että kun nyt Suomi on kuitenkin, että on ainutlaatuinen tietyllä tavalla tämä systeemi, että mikä on niin kuin järjestöjen rooli ihan tässä meidän yhteiskunnassa. Puhutaan jopa kolmannesta sektorista, että kun meillä on yksityinen kenttä ja niin kuin aiemmin kuntien ja nyt hyvinvointialueiden tekemään, sitten meillä on se järjestö ja kolmas sektori, niin se on niin jotenkin kiinteä osa sitä meidän sote-kenttää ja järjestelmää, niin siinä on siis tulee ongelma, mitä olen sanomassa, niin kun tulee ongelmallisuus myös sen kautta tietyllä tavalla, että nyt kun me runnotaan siihen samaan tietyllä tavalla palvelutuotanto ja niin kuin talous muottii myös niitä järjestöjä samalle linjalle vaikka yksityisen toiminnan kanssa, niin siis tässä on niin kuin kilpailutusongelmia myös. Ja jos puhutaan siitä, että lähtökohtaisesti pitäisi olla niin kuin markkinataloudessa se tasavertaisuus lähteä tuottamaan sitä ja ei saisi olla etulyöntiasemaa tietyllä tavalla, niin onhan tässä, kun Suomessa on ollut tämä järjestökenttä ja niin kuin rahoituspohja siihen, mitä se on ollut, ehkä voit avata sitä kohta tarkemmin, niin kyllähän siinä on siis ongelma myös, jos miettii yksityisen palveluntuottajan näkökulmasta, niin jos meillä tulee järjestö markkinalle tuottamaan niitä palveluja, joka on niin kuin aikaisemmin on siitä vuosi tai 10 tai 20 vuotta, niin jos se on saanut niin kuin 10 miljoonia investointiavustusta vaikka niin kuin johonkin asuntojen hankintaan tai tämmöiseen toiminnan tukemiseen, niin mikä on kilpailun vääristämistä, jos se ei ole, niin tämä on ongelma. Siis on selvä tietysti, että asuntotukeminen, jota on pystytty hoitamaan järjestöjen rahoituksissa, on tietysti hyvin poikkeuksellista ja sen ymmärrän pointin sen kilpailua vääristävästä vaikutuksesta. Se, miten asiaa nykyään katsotaan, niin se rajahan pitää olla todella vedenpitävä. Siis todella vedenpitävä siinä, että sitä yleishyödyllistä rahaa ei valu euroakaan, eikä sitä hyötyä sieltä siihen kilpailutettuun toimintaan. Että me on todella karuja esimerkkejä nyt tällä hetkellä järjestöistä. Sehän ei poista sitä, se ei poista sitä. Toki tietysti mitä pidemmälle mennään, sen vähemmäksi se vaikutus menee. Toki näitä asioita on hoidettu eri lailla ennen. Ja varmaan niin kuin suuressa osassa toimintoja tällaista hyötyä, kun tuossa niin kuin asunnottomuus työn vastaisessa asumisessa, niin ei sitä juuri varmaan muualla ole samalla lailla ollut. Ja siis jotenkin kun ihmisillä on ehkä vähän mielikuva, ei välttämättä sulla, mutta haluan sen nyt niin kuin sanoa, että kyllä se on todella tarkkaa se nykyään se seuranta, että
se raha, mitä valtionavustuksen annetaan ja se, mikä sitten järjestö kun toimii kilpailun markkinoilla, jos se on siis saman organisaation puitteissa, sitä ei ole niin yhtiöitetty selkeästi. Tai vaikka oiskin, niin sen rajan pitäminen siellä kirjanpidossa ja toiminnassa ja tuntikirjanpidossa on ihan todella tarkka. Meillä on todella karuja esimerkkejä niistä takaisinperinnöistä. Että vaikka siis kaikki sitä on tapahtunut. Juu, tapahtuu. Ja tälläkin hetkellä tuolla on yhdessä osassa Suomea siis 100 hengen järjestö menee nurin kokonaan, koska niiltä peritään niin paljon takaisin rahaa. Ja ne on Kuka perii? Se valtion avustaja perii, koska ei ole uskottavaa näyttöä siitä, että se ei olisi mennyt sekaisin se palvelutuotanto, vaikka se on saattanut olla siis täysin oikein, mutta niin kuin tuntikirjanpidossa ja kirjanpidossa sitä ei ole tarpeeksi selkeästi erotettu. Miten se menee todella tarkka. Miten se menee käytännössä? Mä just mietin tavallaan, niin kuin sanoit, järjestökenttä niin, ei tuota merkittävästi ainakaan voittoa. Mä jotenkin mietin, että tuommoisellakin ei varmaan mitään merkittävää kassaa ole. Miten siis, laitetaanko ne asunnot sitten lihoiksi? En tiedä, en tunne sitä järjestöä kauhean hyvin. Ei ole onneksi meidän järjestökentän järjestö, mutta että kuulu siellä samalla alueella toimivalta meidän järjestöltä. Että tilanne on ihan katastrofaalinen, koska ne ihmiset toiminnot lakkaa nyt ja ne ihmiset änkee näiden muiden järjestöjen toimintoihin, joissa ei oikeastaan olisi ehkä kauheasti tilaa ottaa heitä. Että kyllähän se tosi karu on. Eli ne tekee takautuvasti sitä. Siis se vaihtelee varmaan niissä tarkastuksissa, että onko se vuosi vai 2, mitä siinä tarkastetaan kerralla ja mitä kaikkea tarkastetaan, että se vaihtelee, mutta että puhutaan siis useamman 100 000 euron takaisin perinnästä. Sitten, että kaikki se avustus, mitä on myönnetty jonain vuosina, se pitää maksaa takaisin. Ja kysehän todella voi olla siitä, että siis sieltä puuttuu tuntikirjanpidoista niin tarpeeksi selkeys. Että ihmiset on saattanut jopa ihan oikein, kukaan ei kyseenalaista sitä, ne on saattanut toimia ihan oikein. Että jonkun työstä vaikka puolet on sitä yleishyödyllistä työtä ja sitten puolet on sitä palvelutuotantoa. Että se on vaikka molemmissa hoitaa jotain tiettyä tehtävää. Sehän saattaa olla vaikka HR-tehtävää tai se voi olla joku muu. Että niitä ei ole niin kuin, että sama ihminen hoitaa molempia. Mutta se ei niin tuntikirjanpidosta aukottomasti selviä, että milloin hän on ollut yleishyödyllisen, milloin hän on ollut palvelupuolella. Kaikki avustukset. Onko se ollut kirjoitettuna tavallaan silloin, kun sitä avustusta on haettu? Se pitää tietää, ja kyllähän nämä periaatteessa pitäisi tietää, että ei näissä sinänsä pitäisi olla mitään epäselvää. Kyllä näitä esimerkkejä on ollut matkan varrella ja kyllä ohjeet on sinänsä selvät. Mutta nämä on tosi valitettavia. Mutta ehkä näin tarkoitus on vaan sanoa, että kyllä se valvonta nykyään on siis todella tarkkaa, että sitä kilpailuhyötyä ei voi saada. Mutta totta kai on niin, että jos on pystynyt joskus hankkimaan jotain asuntoja, joissa sitten sitä palvelua voi tarjota, niin se on erityyppinen tilanne. Tosin sen tyyppiseen ihan pitkäaikaisasunnottomia asunnottomuustyöhön nyt ei ihan hirveästi sitä kilpailua tunnu olevan muutenkaan syntynyt. No, ehkä se johtuu niistä asunnoista. Tosin sitä on kyllä laajennettu monelle paikkakunnalle, missä niitä asuntoja ei ole, että niitä on sitten jouduttu kyllä muuten järjestämään. Että sanotaan, että viimeisen 20 vuoden aikana järjestöjen rooli palvelutuotannossa ei ole varmaan ihan oleellisesti muuttunut, mutta se, miten se on järjestetty, on täytynyt muuttaa. Että se on selkeämmin pitänyt erottaa siitä yleishyödyllisestä toiminnasta. Isot on sitten yhtiöittänyt sitä palvelutuotantoansa ja vaikka ne siis tuota niin sanotusti voittoa, niin täytyyhän niiden maksaa niitä lainoja niistä asunnoista ja täytyy niiden maksaa korjauksia niihin asuntoihin ja investointeja ja kaikkea muuta. Joten täytyy niiden usein tuottaa jotain sinne viivan alle myös, että ne varautuu siihen. Että nyt jossain oli käynnistetty kuitenkin tämmöisiä uusien asuntojen remontointeja ja sitten hinnat nousi niin kuin pilviin parissa vuodessa, niin jos ei siellä kassassa ole mitään, niin sitten ollaan kyllä aika liemessä. Ja samoin sitten tietysti työvoimakustannukset muut nousee, että kyllähän järjestö niin kuin edeltäjäni nyt jo edesmennyt Jorma Niemelä aikanaan sanoi, että järjestöt ei ole siis voittoja tuottamattomia, ne on voittoa jakamattomia. Eli siellä ei ole ketään omistajaa, jolle se raha menisi, vaan se jää aina sinne kassaan. Että jos palvelutuotanto onnistuu, kyllä se tuottaa niin kuin voittoa. Ja sitten se mietitään, miten se käytetään sen kohderyhmän hyväksi tai sen yhdistyksen muuhun toimintaan tai sen palvelutoiminnan kehittämiseen. Mutta jos ne joka vuosi vetää vaan nollaan, niin ei siitäkään mitään tule. Et se voitto on niin tuottamaton siinä mielessä väärä sana. Että kyllä jos järjestö tuottaa palveluja, pakko sen on pyrkiä jotain voittoa tuomaan, että sillä on vähän puskuria sitten. Koska jos palvelu vaikka sakkaa, niin sitten jostain sitä pitää maksaa. No totta kai. Eikö me ihan käytännössäkin niin siis... En tunne niin, tai tunnen jonkun verran, mutta ehkä se on hyvä tässä sanoa ääneen. Mä jotenkin mietin sen, että sitten jos niin on järjestö, joka on niin ruvennut tuottaa palveluita ja yksityisten palveluita, niin eihän se jotenkin tämä, että niin voittoa tehdään vaikka järjestöön. Järjestöhän on itsessään niin ry tai säätiö, niin eihän niin vaikka osinkoja nyt voi maksaa
yhdistyksestä, niin mä jotenkin mietin, että sit jos järjestö on lähtenyt tuottaa palveluita, niin eikö se ole silloin, että se järjestö perustaa osakeyhtiön ja se osakeyhtiö on niin kuin puhtaasti sen järjestön omistama, ei minkään yksityishenkilön. Kyllä, on semmoisiakin sitten, jotka on niin kuin järjestön ja jonkun muun omistamia, että kaikkeahan maailma kehittyy ja etsitään parhaita ratkaisuja toimii, mutta ei siellä niin kuin semmoisia yksityisiä omistajia tai sellaisia niin kuin ilmestymistään, että se järjestö omistaa sen oman, tai säätiö, mutta säätiötkin on järjestöjä, mutta että omistaa sen yhtiön ja käyttää täyttä määrääväntävaltaa. Ja toki niissä usein on siis hyvin yhteinen sitten niin kuin strategia esimerkiksi, että miksi tätä toimintaa tehdään ja mikä se on se yleishyödyllinen asia, mitä se tavoiteltu asia, mitä halutaan saada aikaan, että sitä joltain osin sitä pystytään saamaan aikaan siis yleishyödyllisellä työllä, vapaaehtoistoiminnalla, avustuksilla ja sitten joiltain osin sitten sillä palvelutuotannolla, että joitain asioita ei vaan voi tehdä muuten, että jos halutaan edistää vaikka vaikeassa asemassa olevien ihmisten asiaa, niin kyllä ne palvelut on aika hyvä tapa siihen. Miten Sininauhaliitto, ihan nopeasti mietin vasta, että miten se Sininauhaliiton talous jotenkin pyörii? Mehän pyöritään käytännössä pelkällä rahalla. Siis, maksaako TEC-yhteisöt teille? Niin ne maksaa ja se maksuu, mutta ei se ole niin meille merkittävää. Meillä on niin paljon niin pieniä ja vähävaraisia järjestöjä, että me on itse asiassa viime vuonna alennettu niitä jäsenmaksun maksamisperusteita, koska ei siihen niin kuin meidän talouden kannalta ole ratkaisevaa. Ne maksaa hyvin vähän. Ja meidän kaltaisen toiminnalla on päätetty, että me ei olla palvelussa mukana, vaan että meidän järjestöt hoitaa sen tyyppisiä asioita. Että tämä rahoitusmalli, joka meillä Suomessa on ollut ja joka on syntynyt, jota jotkut pitää siis merkittävänä pohjoismaisena niin kuin innovaationa, siis tai suomalaisena innovaationa, että keksitty tämmöinen sosiaalinen innovaatio kuin sote-alan järjestöt, jotka pystyy valtionavustuksella vastaamaan semmoisiin kysymyksiin, jotka on yhteiskunnan kannalta niin kuin välttämättömiä. Ja nyt sitten ollaan kova vahti purkamassa. Niin se on, kaikki ei ehkä nyt sitten näe sitä samalla tavalla, vaan ne näkee, ehkä parilaista, on sellaisia, jotka ei ehkä pidä siitä, että järjestöjen tehtäviin kuuluu myös näiden kohderyhmien edunvalvonnan ja toimiminen, oikeuksien puolustaminen, että jos me nähdään, että ihmisiä kohdellaan huonosti, me nähdään, että heidän palveluja leikataan, meidän tehtävä on pitää siitä meteliä. Ei kaikki tällä hetkellä valtaa pidä siitä, että heidän toimiaan arvostellaan. Sieltä saatetaan aika tiukkaakin palautetta antaa, että ettekä te nyt voi valtionavustuksella haukkua valtiota. No se on tavallaan se järjestöjen valtionavustuksen idea, että me autetaan valtiota toimimaan paremmin, että valtion kansalaiset, joita me edustetaan nyt tässä asiassa niin järjestönä, niin me nähdään, että heidän kohtelunsa on jotenkin niin kuin epäasiallista tai huonoa, tai että he päätyy hankalin tilanteeseen ja me kerrotaan siitä. Mutta kaikki ei pidä sitä järjestää, ei ainakaan niin, että siitä pitäisi valtion maksaa, että jotkut haukkuu valtiota. Ja sitten meillä on sellaista ajattelua kyllä myös, että tämä on varsin mielenkiintoinen, järjestöjen pitää nyt palata niin kuin perustehtävänsä tänne niin kuin vapaaehtoisuuteen. Se nimi tulee, kansalaisjärjestö. Kyllä, se 100 vuoden takainen maailma on ihan niin kuin kaunis. Tietysti ei siinä sinänsä mitään, mutta että siinä hukataan se historia, joka tässä välillä on ollut, miten järjestöille on tullut erilaisia tehtäviä, miten järjestöille on todettu olevan kustannustehokkaita ja vaikuttavia tiettyjen asioiden hoitamisessa ja miten järjestötoiminta on ammattimaistunut. Sitä leikitellyt sillä ajatuksella, kun tässä noiden metsien suojelun yhteydessä puhuttiin noista satumetsistä, että kyllä tämä myös puhutaan välillä niin kuin satuihmisistä, että jos meidän pitäisi tuommoista kohtamispaikkaa pyörittää niin kuin vaan vapaaehtoisvoimilla, ja sitten me samaan aikaan halutaan, että kaikki on töissä, niin tapahtuuko se sitten silleen, että kaikki niin kuin, ne porrastaa niin kuin lounastuntinsa ja jokainen käy vuoron perään puoli tuntia pyörittämässä sitä, vai miten se niin kuin on tarkoitus tapahtua? Eihän tämä nyt voi perustua pelkkiin eläkeläisiinkään tämä toiminta. Että jotenkin ajattelen, että ihan loppuun asti ei ole mietitty, että järjestöjen pitää palata nyt perustehtäväänsä ja vapaaehtoistoimintaan. Varmaan vapaaehtoistoimintaa pitää niin kuin vahvistaa. Se on niin kuin järjestöjen työtä ja tehtävää. Jossain se on onnistunut todella hyvin. Siellä on 50 vapaaehtoista, jotka auttaa sen ruoanjaossa ja muussa, ja se on tosi hyvin organisoitu. Jossain siinä on varmaan paljon kehitettävää vielä. Mutta ei me voida koko sitä nykyistä sote-järjestöjen tekemää työtä lykätä vapaaehtoisten vastuulle ilman, että se tuhoutuu siis ihan merkittäviltä osin. Se on mielenkiintoinen statementti nykymaailmassa, kun tavallaan tämmöiset koko maailma voi muuttua 2 viikossa tietyllä tavalla, niin järjestöjen pitää parata perustehtäväänsä, joka on niin kuin satojen vuosien taustasta 100 vuoden takaa, niin se on mielenkiintoinen ajatus kyllä. Jätetään nyt tässä sanomatta, kuka tunnettu poliitikko tämän sanoi tilaisuudessa, jossa oli viime keväänä. Ei puhuta nimillä. Ei puhuta nimillä, eikä kerrota mistä kunnasta ja mihin hän on ehdolla tällä hetkellä. Jätetään sanomatta. Ihan välihuomiona tähän, niin sellainen Twitteri tai X tuossa, niin siellä oli tosi pitkä aikaa sitten,
monta vuotta sitten. Jotenkin mietin tästä, kun sanoit, että ei saa niin ruokkivaa kättä purra tai haukkua päättäjän tekijöitä, niin pakko nostaa hattua itse sulle siitä jotenkin. Voit ehkä kohta pienen niin kuin yhteenvedon, olla pitkään puhuttu pienen yhteenvedon siitä, että miten se rahoitus jo tai niin kuin järjestyy, mutta niin, ruokkivan käden puremisesta niin olit monta vuotta sitten twiitannut silloin vielä, kun ei ollut Xää, niin olit twiitannut, kun Sinnahaliitto on kuitenkin rahapeli, niin kuin haittoja, pelihaittojen niin kuin, asian edistäjä, niin olit viitannut sitä jotenkin ongelmallisuutta siinä että kuinka nämä niin kuin pelit pitää sieltä marketeista saada pois ja kuinka siinä on niin kuin tämä inhimillinen näkökulma ja ihmiset oikeasti kärsii ja perheet kärsii siitä samaan aikaan, kun Sininauhaliitto niin kuin elää sillä että niin, se on kyllä arvostettava twiitti. Kiitoksia. Sitä keskustelua käytiin pitkään ja niin kuin meidän organisaatiossa on ylväs historia sen keskustelun käymisessä. Taustallahan se, että menneisyydessä historiassa vuosikymmeniä sitten saattoi olla oikeasti ihan hyvä idea, että järjestöt perusti tämmöisen raha-automaattiyhdistyksen. Ne pelit, joita pelattiin, ne jassot ja muut, ne oli aika erilaisia kuin mitä rahapelaaminen on niin kuin modernissa maailmassa, digitaalisessa modernissa maailmassa. Kerro saman hengenvetoon ihan lyhyesti se, että miten se järjestökentän rahoitus nyt ei tarvitse vetää mitään Suomen historiaa. Se lähti sieltä RAYn perustamisesta, koska se järjestöt on perustunut jo nimenomaan sen takia, että he sitä kautta pystyy keräämään varoja ja ajattelin, että se silloinen rahapelaaminen on ollut aika erilaista kuin mitä me nykyään ymmärretään, mutta sehän on se historia. Sieltä on kerätty järjestöille varoja tämmöisellä niin kuin rahapelitoiminnalla. Ja ehkä on niinkin, että se 90-luvulla, mihin viittasin aikaisemmin, se missä neuvoteltiin järjestöjen julkisen niin kuin rooleja uudestaan, niin se, että järjestöjen työ saattoi kasvaa, niin kyllä se varmaan riittyy siihen, että se pelituotto kasvoi. Järjestöjen oli mahdollista saada enemmän rahaa, koska pelit digitalisoitu, nopeutui ja pelaamisen volyymit pystyttiin kasvattaa. Et samaan aikaan kun suomalaiset jää työttömiksi, niin heitä opetettiin juomaan keskiolutta ja pelaamaan rahapelejä. Ja sieltä rahapeleistä tuli järjestöille rahaa. Tämä on pikkasen yksinkertaistettu historia. Mutta meille on syntynyt tämmöinen vähän niin kuin epäpyhä liitto sen järjestöjen rahoituksen valtion ja tämän peliyhtiön välillä, jossa pidettiin erittäin hyvänä tätä tapaa, että järjestöjen rahoitus ei ole osa valtion budjettia, vaan se tulee sieltä peliyhtiöstä ja silloin se on niin kuin turvassa. Järjestöt tietää saavansa sen rahan sieltä, se ei mene sinne poliittiseen suhmurointiin, se ei kilpaile muiden rahojen kanssa, vaikka nyt sitten niin kuin peruspalveluiden rahojen kanssa, vaan se on niin kuin ihan oma momenttinsa. Se tulee sieltä rahapeliyhtiöltä ja sitten sitä kautta se tulee järjestöille. Eikö se ei ollut poliittinen instanssi tavallaan, ne jotka päättää? No on siitä virallisesti aina päätetty, mutta tosiasiallisesti se rahamäärä oli kuitenkin sovittu, että se oli niin kuin selvää, että se raha on siellä, että se hyvin paljon vähemmän kuin sellaisessa rahassa, jota budjetissa päätetään. Että vaikka se oli budjetin sisällä, niin se oli vähän niin kuin erillisluokkansa siellä, se oli järjestöille niin kuin sovittaa, se oli siis ihan laissa, että se tulee näihin, ihan niin kuin Veikkauksen tuotot tuli sitten kulttuuritieteeseen, nuorisoon muualle. Ja sittenhän tämä tietysti jonkin verran muuttui siinä vaiheessa, kun peliyhtiöt yhdistettiin, se oli vaan Veikkaus, mutta se rahan jako pysyi ennallaan, eli edelleen se oli siis ne tietyt osuudet siitä pelituotosta. Ja se, miksi me on tätä tietysti vastustettu, on se, että nähtiin sitten jo aika hyvin siellä muutama vuosikymmen sitten, kuinka merkittäviä haittoja nämä rahapelit tuottaa. Ja pystyttiin laskemaan, kun vihdoin Suomessa ruvettiin jotain tietoa keräämään tähän 2000-luvun alussa, että kuinka pieni osa kansalaisista, kuinka pieni osa pelaajista tuottaa niin ison osan siitä. Eli tavallaan nähtiin jo siinä maailmassa, joka oli silloin paljolti tätä niin kuin nimenomaan RAY-pelien osalta tätä kolikko-automaattipelaamista, että se ei ole niin kuin kestävällä pohjalla. Että se ei ole niin, että kaikki pelaa ja sitten sieltä jotenkin taianomaisesti tulee riittävästi rahaa, vaan että jotta sitä rahaa tulee runsaasti, niin se edellyttää sitä, että joillekin tulee siitä ongelma. Ja me ollaan siis oltu työskennelty siis näiden ongelmallisesti pelaavien kanssa pitkään. Meidän peluri perustettiin 2004, joka on siis auttava puhelin ja nykyään siis myös tämmöinen auttava nettiterapia. Se on A-klinikkasäätiön kanssa yhdessä perustettu ja sitä on ylläpidetty. Ja siellä tavoitetaan niin kuin päivittäin ongelmallisesti pelaavia. Että meillä on hirveän hyvä tilannekuva ollut koko ajan siitä, että mikä se ongelmaisten määrä on. Ja se osuus niistä pelirahoista, joka tulee ongelmallisesti pelaavilta, se on ehkä entisestään kasvanut, joten se on entisestään ongelmallisempaa, että sitä niin kuin käytetään hyviin tarkoituksiin.
Riitta Matilainen niminen ihminen on väitellyt tästä suomalaisesta rahapelihistoriasta, ja hän käyttää tätä termiä kesyttäminen, että Suomessa on niin kuin toimijat ja valtio, kaikki on niin kuin kesytetty tähän järjestelmään, että me ehkä vähän niin kuin tiedetään, että tässä on ongelma, mutta sitten me on niin kuin totuttu tähän ja tämä toimii hyvin. Ja se on tapahtunut vähän niin kuin vaiheittain, kun ne pelit on nopeutunut, pelisummat on kasvanut, pelaaminen on helpompaa ongelmallisesti. Siihen Pajatsoon oli aika vaikea pelaa kauhean isoja summia kuitenkaan. Ja se baari meni kiinni ja se oli siellä. Mutta jos nyt ajatellaan, mihin me on nyt tultu, niin ne pelithän on ihmisillä puhelimessa ja ne on 247 ja niitä voi pelata koko aika. Niitä voi illalla kalsarikännit otetaan puhelin ja pelaillaan vähän, aamulla herätään on hävitty 20 tonnia. Milloin se purkaantui se järjestöjen rahoitus? Siis tämä on nyt toinen vuosi, kun järjestöjen rahat ei enää tule sieltä Veikkauksen tuotoista. Eli 24 oli ensimmäinen, että nythän ne, jotka oli sitä mieltä, että se olisi pitänyt säilyttää mielellään, siis tietysti sanoo, että nythän tässä nähdään, että nyt kun se purettiin, niin nyt järjestöiltä myös leikataan saman tien paljon. Argumenttia voi tietysti käyttää, mutta että se ei poista sitä tosiasiaa, että se on niin kuin niitä, siinä on vielä tietysti siinä mielessä ovat oikeassa, että kun me puhuttiin sen puolesta, että niin kauan kun tämä järjestöjen rahoitus tulee sieltä peleistä, niin voidaan puhua näistä hyvän tahdon peleistä ja suomalainen voittaa aina ja luoda tätä mielikuvaa ja ikään kuin koittaa saada kasvatettua sitä, koska se menee hyvään tarkoitukseen. Ja nyt kun sitä on leikattu, niin nyt ehkä me oltaisiin toivottu, että Suomessa olisi voitu harjoittaa sellaista rahapelipolitiikkaa, jossa pyritään tietoisesti vähentämään sitä rahapelaamista. Nythän niin ei käy, vaan meille tuodaan niin kuin uusi järjestelmä, jossa sallitaan markkinointia ja kaikkea muuta ihan liian vapaalla tavalla. Meidän näkökulmasta, ettei se ajatus siitä, että sen yhteyden katkaiseminen vaikuttaisi sen rahapelipolitiikan tekemiseen niin kuin vastuullisempaan suuntaan, niin se ei valitettavasti näytä nyt toteutuvan. Mutta että mehän ollaan menossa vuonna 2027 sitten niin kuin eduskunnassa tällä hetkellä olevan lakiesityksen mukaisesti tämmöiseen niin kuin monilupajärjestelmään, jossa peliyhtiöitä on niin kuin kasinopeleissä ja vedonlyöntipeleissä muitakin kuin Veikkaus, ja mehän on hyvin vaikea nähdä, mikä se Veikkauksen tulo on. Mutta onko pelaaminen vähentynyt vai onko se vasta siirtynyt? Mä just katsoin tässä itse puhelimesta niin ihan mielenkiintoista niin kuin Veikkaus Oy niin kuin liikevaihtoa, niin onhan se aika laskusuuntainen. Niin siis se on noin 500 miljoonaa, mikä lasketaan, että tällä hetkellä menee ulos Veikkauksen ulkopuolelle niihin muihin peliyhtiöihin, jotka esimerkiksi ei saa niin kuin laillisesti toimia Suomessa. Pelaaminenhan ei ole laitonta, mutta se pelien tarjoaminen on. Mutta sinne ne vaan menee ja siksi tämä lakiuudistus halutaan, että nämä saadaan niinku säätelyn piiriin, jotta niistä päästään verottamaan ja sieltä saadaan tuottoja. Ja sitten niitä pystyttäisiin niinku kontrolloimaan, että on pakko yskästä. Mutta tietysti me toivottaisiin, että se olisi paljon vahvempaa se säätely. Avaako se markkinasta suomalaisille toimijoille myös vai? No ei meillä tietysti ole siis kauheasti muita suomalaisia toimijoita kuin Veikkaus ja sitten Ahvenanmaalla on tietysti oma paffinsa. No periaatteessa kyllä. Siis kyllä sä voit perustaa rahapeliyhtiön sen jälkeen ja ruveta tarjoamaan 27, jossa saat siis lisenssin, niin saat tarjota täällä pelejä. Mutta että tämähän on lähes kaikissa Euroopan maissa jo tehty, Norjaa lukuun ottamatta. Me ollaan oikeastaan ainoa maa, jos tätä ei ole viety läpi. Ja sehän, siis Veikkauksen tuoto on laskenut siis sen takia, että pelit on niin kuin digitalisoitunut ja esimerkiksi niin kuin se kolikkoautomaattien tuotto, sehän romahti jo niin kuin pandemia-aikana, kun niitä suljettiin ja sitten ylipäätään sitten tapahtui se kulttuurimuutos, että pelaaminen siirtyi. Ja tunnistautuminen on tullut. No tunnistautuminenkin on tullut, sekin on jonkin verran rajoittunut. Samoin ne pelirajat, mitä Veikkauksen peleissä on, että niitähän ei voi pelata määrättömän paljon. Se on ihan tietysti hyvä, mutta että sitten niillä muilla peliyhtiöillähän ei tällaisia ole, koska ne ei ole meidän niin kuin regulaation piirissä. Ja tässä tietysti ehkä on ongelma, jota nimenomaan sen lisenssijärjestelmällä ratkotaan. Tietysti me oltaisiin toivottu, että sitä olisi ratkottu tavalla, jossa sitä niin kuin pelaamisen tarjontaa ja sen säätelyä olisi valvottu niin kuin tarkemmin, kontrolloitu tarkemmin. Mutta mehän ollaan hyvin vaikeassa tilanteessa tietää, mikä se Veikkauksen tulos sitten jatkossa on. Mutta tällä se selittyy, että sitä on siis siirtynyt muualle digitaalisessa pelimaailmassa. Veikkaus on menettänyt siellä asemaansa ja sitten toisaalta toi niin sanottu kivijalkapelaaminen, eli toi markettipelaaminen on tietysti vähentynyt ihan todella merkittävästi. Ja sitten on tehty nämä vastuullisuustoimet, jotka liittyy just näihin pelirajoihin ja tunnistautumiseen, jotka tietysti vähentää sitä, että kuinka paljon yksittäinen pelaaja voi pelata Veikkauksen pelejä. Se ei poista sitä ongelmaa, etteikö ihmiset edelleen pelaisi rahapelejä liikaa. Se on ehkä vielä entisestään kaventanut sitä porukkaa, joka pelaa, mutta ne suurin osa pelaa sitten myös, tai pelkästään sitten muita kuin Veikkauksen pelejä. Mutta siis järjestöjen rahoitus ei tule enää tästä potista. Se ei sinänsä ole järjestöjen rahoituskysymys. Järjestöjen rahoitus lakkasi tulemasta siis 24 alusta, ja nykyään se tulee valtion budjetista niin kuin mikä tahansa raha. Sitä ei ole mitenkään korvamerkitty, ja nyt se näkyy tietysti siinä, että välittömästi niitä sitten voidaan tietysti myös leikata. Kuitenkin ajattelen, että kaikkea leikataan, että se ei nyt ehkä välttämättä selity vain sillä, että niin nyt sitten siitä voidaan leikata eri lailla kuin silloin, kun se oli peliyhtiön tuottoihin liittyvää tuloa.
valtiolle. Ehkä tässä niin kuin suurin piirtein lyhykäisesti, miten se historia menee ja se, että miksi olemme niitä twiittejä kirjoittaneet, että nähtiin tietysti silloin, että tämä järjestelmä ei ole niin kuin mahdollinen, että meidän on epäeettistä toimia näin, että me tietoisesti... Näette tulevan muutoksia vähän ennalta. Joo, ja kyllä se on pitkään ollut tulossa, ei se niin kuin... Ehkä olisi, meidän ajatus ehkä voisi olla se, että olisi ollut mukavaa, että esimerkiksi tämä järjestöjen rahoitusuudistus olisi toteutettu hyvissä ajoin, vaikka 10 vuotta sitten siirretty se sinne valtion budjettiin, jolloin tällaisia leikkauspaineita ei ollut. Et nyt kun meillä tapahtuu siis kaikki samaan aikaan, että tavallaan opetellaan tätä uutta niin kuin hyvinvointialuejärjestelmää, leikataan niin kuin hyvinvointialueiden rahoituksia ja sillä lailla vaikeutetaan tilannetta. Ja sitten samaan syssyyn tulee nämä järjestöjen rahoitusten leikkaukset niin, että jos niihin liitetään siis jotain tällaista rakenteellista uudistamista, niin se joudutaan tekemään tällaisessa hyvin hankalassa yleistilanteessa, niin mutta oltaisiin me varmaan toivottu, että se hyvinvointialueuudistuskin olisi tehty 15 vuotta sitten. Että... Asiat tapahtuu nopeasti, niin. Aika monen mylläysä tässä on, jos miettii tätä. On. Kiitos, tämä oli mielenkiintoinen historiakatsaus myös siihen, että toi on kyllä varmasti semmoinen, mikä monia kiinnostaa. Ja siinä on varmasti myös niin väärinymmärryksiä ja myönnän myös itse, että olen niin kuin, helposti tulee katsottua tavallaan yhdestä näkövinkkelistä vaan sitä, että siinä on tietysti paljon eri asioita, mitkä niihin vaikuttaa just esimerkiksi tämä kilpailun vääristämisnäkökulma, niin se oli hyvin mitä saavasi. Mutta me ei käsitelty sitä kysymystä, joka oli kaikkein keskeisin, että kun sä oot ollut sekä järjestössä että nyt yrityksessä töissä, niin miten nämä nyt eroavat toisistaan? Niin, no erohan nämä kuin yö ja päivä tietysti. Mitenköhän mä se voisi summata, että mä oon tosiaan nyt kun tehnyt oman työhistorian järjestökentällä ja niin mitenköhän sanoisi jotenkin silleen mahdollisimman suoraan ja mitenkään ketään väheksymättä ja loukkaamatta, että järjestötyö on, sille on paikkansa. Mä ymmärrän ja niin kuin sä oot puhunut tässä ja se inhimillinen näkökulma ja just nämä niin kuin välilliset tekijät, mitä en itsekään ajatellut, vaikka niin kuin se turvallisuusnäkökulma ja nämä, niin ne on äärimmäisen tärkeitä ja jotenkin se järjestöissä tehtävä työ, varsinkin kun se tehdään tälleen kansalaisjärjestö taustalla, ajatuksella, niin kuin sanoit, että mennään omilla bensoilla ja ostetaan niitä ruokia, että ihmiset saa sitä, niin onhan se ihan sama, niin kuin millä poliittisella puolella oot tai niin kuin millä mittarilla katot, niin onhan se niin kuin kaikki tavoin kunnioitettavaa ja niin hienoa toimintaa. Järjestöllä on paikkansa siinä ja jotenkin arvostan ja niin pitkään mä varmaan olin itse järjestöissä, siis 13 vuotta tein järjestökentätyötä ihan työhistorian alusta asti, niin sen takia mä itse asiassa olin järjestössä. Se oli yksi semmoinen pitävä voima tietyllä tavalla, minkä takia mä olinkin niinkin pitkään järjestöissä, oli nimenomaan tämä, että mä oikeasti niin kuin näin sen työn arvon ja tämän inhimillisen näkökulman siinä, että erittäin tärkeää työtä. Toinen näkökulma ja puoli ehkä siinä, miksi itse en enää ole järjestökentällä töissä, on varsin toiminnallinen ja niin, tekevä ihminen ja tämä on ehkä se pointti, mitä mä sanoin, että niin kun järjestötyö on tietyille ihmisille. Mä itse turhauduin lopulta siihen ja olen pitkään turhautunut ja paljon sitä niin kuin isoa kritisoinkin ja niin monen esihenkilönkin kanssa, en sun kanssa, mutta monen niin kuin oma esimiehen kanssa niin törmättiin ja käytiin paljon väittelyitä ja niin hyvääkin dialogia siitä jotenkin järjestöjen tehokkuudesta. Itselle tai on tullut semmoinen olo järjestökentällä ja varsinkin kun vertaa niin kuin yksityiseen kenttään, niin se on vähän epäreilu tietysti verratakaan niitä, koska yksityinen kenttä toimii niin puhtaasti niin kuin markkinatalouden ehdoilla. Niin on ehkä se tehokkuus nimenomaan ja miten sitä työtä tehdään. Sä sanoit, että järjestötyö on niin kuin joustavaa ja ketterää, niin kuin se onkin, mutta monesti sit miettii myös sitä näkökulmaa, että kun meillä on paljon järjestöjä Suomessa, on monta niitä. Niin kuin sote-järjestöjä. Tuhansia. Niin. Ja miettii sitä koko rahapuulia ja sitä niin kuin sinne allakoituu rahaa ja sitten kun tarkastelee kuitenkin sitä kaikkea, mitä järjestöissä tehdään, niin on siellä paljon kyllä myös semmoista, mistä voi leikata ja niin kuin, mistä voi karsia. Niin vaikka se kuinka tärkeää työtä onkin, niin mä itse kaipasin niin kuin omalta työelämältä semmoista tehokkuutta
ja tietyllä tavalla niin kuin koordinoituu tekemistä siihen. Ja se on, niin kuin sanoit, että pitkäjänteiset tai pitkään syntyneet ongelmat vaatii varmasti niin kuin pitkäjänteistä korjaamista ja niin, monestihan järjestökentän työ on myös sitä. Ja tämä oli ehkä se niin kuin yhteenvetona siihen, että niin kuin järjestökentätyö ja se ajattelutapa ja tapa toimia niin sopii ehkä tietyille tyylisille henkilöille ja kysyt, että mitä tämä eroaa yksityisestä kentästä, niin tämä on ehkä se ero kuin yö ja päivä, että me tehdään samaa työtä tietyllä tavalla ja järjestöt on myös yksityistänyt niitä toimintoja ja myy sitä palvelua ja silloinhan ne toimii täysin markkinataloudellisesti ja niin kuin yhtiöinä. Mutta sitten jos sitä tehdään järjestöpohjalla ja tietyllä tavalla se, että no nyt kun rahoituskenttä uudistuu ja ainahan se järjestöissä on se jännitys ollut silloin joulukuun 6. päivää ennen itsenäisyyspäivää, on miten se on ollut, kun Veikkauksen rahat tulee tai sitten avustukset, päätökset tulee, että lähteekö tästä duunipaikka alta niin on siellä se paine tietysti ollut, mutta tietyllä tavalla sitten kun meillä on projekti tai hanke tai se niin kuin toiminnan vuosi, niin siellähän se tehdään mitä tehdään, niin kyllä se raha siellä on ollut aina. Että siellä on niinku kova työ tietyllä tavalla. Varmasti monella on ollut jotakin ruoskia itsensä niihin tavoitteisiin, mitä ollaan tehty. Että sitten sen yksityisellä puolella se on niinku ihan toisi, että täällä pitää niinku joka päivä tehdä se sama työ tietyllä tavalla. Kiitoksia vastauksesta. Ehkä sen kommentoin, että on hyvä jotenkin muistaa, kuinka erilaisia järjestöt on ja että pienessä järjestössä sulla tulee ne 30 tyyppiä sinne joka päivä. Että siinä on kyllä, se on todella niin kuin hands-on työtä ja siinä on niin kuin aika vaikea kun jäädä tilaa millekään kehittämiselle tai ajattelemiselle tai hakemisellekaan, että se on todella sitä niin kuin suoraa asiakastyötä joka päivä koko aika ja että meillä on paljon järjestöjä, joissa tehdään sellaista niin kuin semmoista ruohonjuuritason duunia, joka eroaa sitten taas tästä meidän kaltaisen keskusjärjestön työstä kovin paljon. Et järjestöjen kirjo on hyvin laaja ja siellä on hyvin erilaista duunia, mutta että on se varmaan niin, että on niin kuin oman tyyppisensä ihmiset. Että kyllä kun kertelee tuolla ja katselee ja katsoo, millaisiin ihmiset on niin kuin valmiit, millaisiin venymisiin ja millaisiin siihen, että ei nyt oikeastaan tässä kuussa ei ole varaa maksaa itselle palkkaa, koska kassassa ei ole rahaa, mutta tehdään nyt tämä työ silti. Että onhan tuo niin kuin mieletön kenttä, mutta se vaatii tietyn tyyppistä mielenlaatua ja varmasti niin kuin liiketoiminta vaatii sitten toisen tyypin. Ja siis mun mielestä se on hyvä, että se on näin. Ihmisiä ja toimintoja ei pidä runnoa samaan muottiin ja semmoinen yhdenvertaistamisen kulttuuri, niin ei se ole tervettä niin kuin tässäkään. Että niinhän se on. Ja sehän on ollut järjestöllä niin kuin työnantajan roolissa niin kuin paljon pitkälti Sininauha-liitolla ja niin kuin teidän jäsenjärjestöllä on varmaan se kristillinen arvopohja siellä ja varmasti sinne hakeutuu esimerkiksi töihin ihmisiä, jotka omaa saman arvopohjan ja ajattelutavan, mutta järjestöillä siis on kristillinen arvopohja tai ei, niin järjestöillä varmaan on niin kuin isossa roolissa ollut tavallaan niin kuin vetovoimana myös henkilöstön ja rekrytoinnin suuntaan ja ihan pitovoimana sitten työntekijöille ollut nimenomaan tämä niin kuin järjestöjen arvopohja. Ja tämä on ehkä sosiaali- ja terveysalan niin kuin yksityisellä kentällä tehtävästä työstä, niin tämä on semmoinen, mitä hyvin vähän on. Niin kuin puhtaasti, että ei puhuta niin kuin järjestön omistamista yhtiöistä, vaan siis puhtaasti niin kuin markkinassa toimivista yhtiöistä, niin ei sitä ihan hirveästi ole. Meillä on monikansallisia yhtiöitä, jotka täällä toimii, ja sitten meillä on kuitenkin valtaosa niin kuin määrällisesti palveluiden niin kuin määrän tuotto keskittyy varmaan monikansallisille yhtiöille sote-kentällä, mutta niin sitten niin kuin määrällisesti meillä on kuitenkin pieniä ja keskisuuria yrityksiä, jotka on ihan siis Suomessa perustettuja suomalaisten omistamia ja perustamia ja pyörittämiä, niin sieltä ei kyllä hirveästi ole niin kuin esimerkiksi yhteiskunnallisia yrityksiä niin kuin virallisesti, tai sitä ei niin kuin brändäyksessä tai jotakin viestinnässä sitä niin kuin yhteiskunnallista merkitystä ja sen työn vaikuttavuutta sen yhteiskunnan ja inhimillisen näkökulman kannalta, niin sitä ei hirveästi nosteta. Ja no näin se on. Näin se on, ja en mä tiedä, onko sille tarvettakaan sitä nostaa, mutta niin, kyllä se aika kylmää bisnestä tietyllä tavalla varmaan täällä sote-kentälläkin on vaan yksinkertaisesti, että siinä järjestöllä on kyllä ehdottomasti on oma paikkansa. Niin, me ehkä sivuttiin sitä kristillisyyttä jossain vaiheessa, nyt palasit siihen ja ehkä palaan siihen itsekin sen verran, että totean, että kyllä mä ajattelin, että se järjestöjen aatteellisuus, ihmistähän voi ajatella maailmasta mitä vaan ja Jumalasta mitä vaan, ei se kristillisyys kauheasti niin kuin normita sitä työtä, että se on jollain lailla siellä kussakin järjestössä läsnä ja jossain enemmän, jossain vähemmän ja
ja eri tavoin, mutta ehkä se yleisesti kuitenkin se, että jaetaan semmoinen ajatus siitä ihmisestä, että me ollaan täällä ihmiset varten, ja että jos me tuotetaan palvelua, me tuotetaan sen takia, että me halutaan sille ihmiselle hyvää, tai sitten me ei tuoteta palvelua, vaan me tehdään jotain kansalaistoimintatyyppistä, mutta että se on hyvin vahvasti sen ihmisen edellä, ja uskotaan siihen ihmiseen, ja halutaan ihmiselle hyvää. Että se sellainen järjestökentällä ehkä semmoinen niin kuin lupa rakastaa. Että jos julkinen sosiaaliviranomainen sanoo, että tuu ensi viikolla kello 15.30 vastaanotolle, niin mä rakastan sua silloin, niin se saa syytteen siitä, että ei se voi puhua tollaisia. Mutta järjestö on niin kuin mahdollista toisenlaiseen. Se niin kuin hyväksytään, että järjestöissä on sellaista, että hei, tämä perustuu lähimmäisen rakkauteen, että me välitetään susta. Se on niin kuin ihan normaalia puhetta. Ja se yhteisö niin kuin elää jotenkin sellaisesta, ja toivottavasti sille on tilaa. Niin kuin, ja näen, että sille on tarvetta, mutta toivottavasti sille on myös niin kuin tilaa jatkossa. Sanoin ihan alussa niistä kovista arvoista ja niin kuin näistä, niin jotenkin tuntuu, että myös niin kovien arvojen ohella niin tämmöiset peruskonservatiiviset arvot on jotenkin tekemässä paluuta, ja siis kyllähän niin kuin kristillinen arvopohja on sitä niin kuin peruskonservatiivista arvopohjaa, että varmaan sen niin kuin raamatulla päähän lyöminen ja niin rukoilu ja niin kuin tämmöiset ihan puhtaasti niin kuin kirkollisiin menoihin kuuluvat on vaan niin kuin tosi pieni osa sitä, että kyllähän niin kuin kristillinen arvopohja ihan yhtä lailla on niin kuin tätä ihmisarvon niin kuin ymmärtämistä. Ja ehkä just tätä, mitä mä sanoin, että puuttuu sieltä yksityiseltä kentältä. Jos saa sen vielä sanoa, että silloin kun olin siellä yliopiston puolella, niin mun lempitutkimus, mitä mä oon koskaan lukenut, on tämmöisen William R. Millerin, joka on kehittänyt motivoivan haastattelun menetelmää, jota on käytetty laajasti maailmalla ja koulutettu. Ja hän sitten halusi tietää, että miksi tämä niinku toimii. Kehitetty tämmöinen menetelmä, ja hän teki tutkimuksen siitä, että mikä siinä oikeastaan vaikuttaa. Ja hän päätyi vuonna 2000 kirjoitetussa artikkelissa Rediscovering Fire siihen, että se mikä tässä niinku keksitään uudestaan, mikä se tuli on, mikä tässä uudestaan keksitään, se on itse asiassa ei se niinku menetelmä. Tässä auttaa se, että ihmiset rakastetaan. Ja hän siteraa siinä niinku Raamattua siinä, että tämä on itse asiassa niinku aika vanha idea, että lähimmäistä kannattaisi rakastaa. Että viime kädessä ne kikat ei auta, vaan se, että sä rakastat ihmistä. Ja mä ajattelin, että tämä on se, mitä mä mielellään toistan tuossa järjestökentässä, että rakkaudella on iso voima, ja järjestökentällä musta on ihana olla sen takia, että täällä saa sanoa, että me tehdään rakkauden työtä. Niin, ja siis tämä on ehkä se ei suoraan voi sanoa, että jäänyt kaipaamaan, mutta mä jotenkin mietin, että just tämmöinen ajattelutapa ja se inhimillisen näkökulman tuominen, että on se yksityistä sektoria tai julkista sektoria tai järjestöistä tehtävää, niin kyllä sitä ehkä pitäisi tuoda enemmän kuitenkin. Ja se, että niin kuin tietynlaiset ihmiset hakeutuu sosiaalialan töihin, että ei siitä mihinkään pääse. Tämähän on niin kuin todella alipalkattu ala yksinkertaisesti. Ihan nahoillahan menee meidän niin kuin sairaanhoitajat ja niin sosiaalityöntekijät tuolla ihan hirveän työmäärä alla. Ja varmaan he rupeaa olla sitä väliputoajaryhmää, jolla ei ole rahaa asua stadissa. Ja niin kuin just tämä, mistä puhuttiin aikaisemmin, niin ei sitä palkkaa ihan hirveästi varmaan jää laskujen jälkeen. Niin tietynlaiset ihmiset hakeutuu järjestökentän ja sosiaalialan työhön ylipäätään. Niin jotenkin mun mielestä sitä ei saisi unohtaa siinä työssä. Ihan sama, että missä sektorilla sä toimit. Et kuitenkin me tehdään ihmisten kanssa sitä työtä ja niin kuin sille pitää olla se arvonsa ja se pitää olla se ajavun voima siellä kuitenkin. Et varmaan ne ihmiset, jotka sitten ei ajattele niin ja niin, on puhtaasti palkan takia töissä, niin ehkä ne sitten on tuolla koodaamassa tai tekemässä jotain muita hommia. Joo, tämä oli hieno keskustelu, mielenkiintoinen jotenkin historiakatsaus järjestötyöhön ja ehkä Suomen niin kuin varsin poikkeukselliseen sosiaalityön kenttään. Ja oli kyllä niin kunnia saada, ilo ja kunnia vielä jälleen kerran niin saada Pekka Lund vieraaksi. Ja niin pistetään tätä viestiä eteenpäin ja mun mielestä tässä oli paljon semmoisia hyviä pointteja, mistä niin varmasti päättäjien ja niin näiden ihmisten kanssa työskentelevien ja kaikkien niin kannattaisi kuulla ja miettiä niitä. Toivottavasti. Kiitoksia Mika. Kiitos Pekka.